hei kaikille tosiaan ja tervetuloa tänne Taiken korona-apuraha-infoon, jonka järjestää Muusikkojen liitto. Mä oon Sari Löytynnoja, Muusikkojen liiton tuottaja. Ja täällä paikalla on Taikesta Hanna Susitaival ja Esa Rantanen. Ja he kertovat tämän iltapäivän aikana tästä Taiken 5. korona-apurahakierroksesta, joka on nyt käynnissä, ja millainen on hyvä hakemus. Ja tässä vaiheessa mä voisin siirtääkin puheenvuoron Hannalle. Ole hyvä. Kiitos Sari. Tervetuloa munkin puolesta. Nyt mä äsken katsoin osallistujan listaa, niin en tiedä oliko Rantasen Esa ehtinyt vielä linjoille. Ehkä hän tulee, mutta meillä on siellä muutama muukin Taikesta kuulolla. Siellä on Koskisen Tuulikki ja Sini Paloheimo, jotka sitten on tämän tukikierroksen myös valmistelutiimissä mukana. Ja hauskaa, että teitä on näin moni nyt ehtinyt linjoille, niin saatte vastauksia varmasti monilla mielissä pyöriviin kysymyksiin ja meidän tuolta asiakaspalveluista eri viestintäkanavista on moni osannut asioita kysyäkin ja sitten varmasti osalle asiat ovat tutumpia, osalle vieraampia, niin käydään niitä nyt tässä läpi. Ja ajatus oli mulla sellainen, että käytäisiin ne 2 hakuilmoitusta, kun tässähän on 2 eri hakua käynnissä, niin niiden meidän verkkosivuilla olevien hakuilmoitusten kautta käytäisiin nämä läpi. Ja sitten siinä ehkä tulee siinä jo matkan varrella vastauksia niihin ennalta lähetettyihin kysymyksiin mahdollisesti. Ja voitte kysyä siinä matkan varrella, jos mä täältä rupean niitä näyttämään, niin mä en sitten niin kuin oikein näe, että mitä te mahdollisesti kyselette, että jos joku siellä sitten pitää huolta siitä, että kysymykset tulee vastatuiksi. Voisi olla ehkä järkevää, että käydään vaikka yksi ilmoitus kerrallaan ja sitten siihen liittyvät kysymykset vaikka yhdessä nipussa, niin voi olla yksinkertaisempaa, niin erotellaan sillä tavalla ne asiat toisistaan. Ja mun puolesta sieltä voi vapaasti huudella ja kysyä matkan varrella, jos nyt ei mene ihan hulabaloaksi tämä homma, niin, tai haluatko Sari tai joku muu sitten tässä jakaa puheenvuoroja, mutta että mun on tosiaan vaikea nähdä sieltä chatista tai muuta, kun mä tuosta rupean sitä tekstiä jakamaan. Ja ehkä vielä nyt korostan sitä, että nythän tässä on siis nimenomaan käsittelyssä nämä nyt auki olevat, eli viime viikolla auenneet ja vielä viikon ajan haussa olevat 2 hakua, koronatuen hakua. Jos te olette saaneet tässä kesäkuun alussa päätöksen siitä edellisestä tukikierroksesta, jota haettiin tuossa keväämällä, ja teillä olisi mahdollisesti siihen liittyviä kysymyksiä, niin ne pyydän ohjaamaan meidän asiakaspalveluun, eli ei sekoiteta niitä nyt tähän käynnissä olevaan hakuun, vaan että jos on niihin päätöksiin liittyviä kysymyksiä, niin sitten niistä pyydän meidän asiakaspalveluun olemaan yhteydessä. Niin pysytään sitten tämän haun kysymyksissä ja asioissa nytten. Eli kuten tosiaan tuossa jo mainitsin, niin meillä on auki tällä hetkellä 2 koronatuen hakua. Ja nämä eroavat toisistaan sillä tavalla, että toinen haku on yksityishenkilöille, eli taiteilijoille sekä kulttuuri- ja luovien alojen ammattilaisille, ja toinen haku on sitten yrittäjille, yksityisille elinkeinonharjoittajille ja yksinyrittäjille. Ja nämä ovat vähän erityyppiset haut, niin käydään nämä niin kuin haku kerrallaan nyt läpi. Hakuaika tosiaan alkoi viime viikon keskiviikkona 16. päivä ja päättyy ensi viikon keskiviikkona 30. päivä. Eli tässä on viikko hakuaikaa vielä jäljellä ja hakuaika päättyy viimeisenä hakupäivänä kello 16. Sen jälkeen tulleet hakemukset sitten tulevat myöhässä ja se myöhäistä oleva hakemus tarkoittaa automaattisesti kielteistä päätöstä. Ja kenelle haku on tarkoitettu? Laajasti taiteen, kulttuurin ja luovien alojen ammattilaisille. Ja nyt tietenkin se yksi kriteeri tässä on se, että se työ ja toimeentulo, niin kuin teillä monella on vähentynyt tai loppunut kokonaan tämän pandemian takia. Ja paljon on kysytty sitä, että mihin tätä tukea voi hakea. Ja sitä on tässä hakuilmoituksessa avattu. Ja jos teillä tulee tästä tarkentavia kysymyksiä, niin käydään niitä läpi.
Eli omaan työskentelyyn, se oli se lähtökohta. Tämä on muotoa työskentelyapuraha, joka tarkoittaa sitä, että se myönnetään omaan työskentelyyn, haetaan ja myönnetään omaan työskentelyyn, ja se käytetään elinkustannuksiin. Eli tämä on asia, jota meiltä paljon myös kysytään, että sitten jos sen apurahan on saanut, niin kuinka se aikanaan raportoidaan, koska meidän kaikki myöntämät tuet täytyy selvittää, niin se selvitetään kertomalla siitä, että miten se työskentely on sillä apurahakaudella, miten se on mennyt, mitä sillä apurahakaudella on tehnyt. Eli tässä työskentelyapurahan selvityksessä ei tarvitse, niin kuin ei hakemuksessakaan tarvitse lähteä erittelemään, että mihin kustannuksiin se käytetään, mutta ei myöskään selvityksessä tarvitse lähteä erittelemään, että minkä osan siitä käytti vuokraan ja minkä osan käytti mahdollisesti johonkin muuhun ja minkä mihinkin. Eli haetaan suunnitelmalla siitä, mitä tekee, ja sitten selvitetään raportilla siitä, mitä on tehnyt sillä apurahakaudella. Ja tähän on nyt esimerkiksi laitettu, jos olette hakenut ja saanut meidän näitä aikaisempia koronatukia, niin tässä on aika samantyyppisiä esimerkkejä siitä, että mihin sitä tukea voi hakea, mihin sen voi käyttää. Oman ammattitaidon ylläpitämiseen, käynnistyvän toiminnan suunnitteluun, harjoitteluun, taiteelliseen tai luovaan työhön, tai ylipäänsä sitä sinun ammattiisi liittyvään toimintaan tässä tilanteessa, jossa työnteko on ollut estynyt pitkään. Ja vaikka olisi nyt vähitellen joillakin on ehkä ja onkin niin kuin aukeamassa, niin edelleen saattaa olla rajoitettua. Eli ihan siitä omasta ammatista, omasta niin kuin, mitä tekee niin kuin normaalisti työkseen, niin siitä lähdetään liikkeelle ja siihen liittyviin toimintoihin. On se sitten enemmän taiteellista työtä tai on se sitten luovan alan työtä, ja onko se nimenomaan sitten sitä ammattitaidon ylläpitämistä, onko se jonkun tulevan asian suunnittelua, onko se mahdollisesti jonkun uuden taiteellisen projektin ideointia. Tässä on moni asia on mahdollinen. Meillä on muutamia tämmöisiä poissulkevia ehtoja, ja näitä on sen tyyppiset, että me pyrimme nyt tämän tuen niin kuin osoittamaan heille, jotka eivät esimerkiksi ole saaneet meiltä jotain muuta apurahaa jo tälle vuodelle. Eli meidän normiapurahoja tälle vuodelle on tietenkin myönnetty taiteilija-apurahoja ja muitakin työskentelyapurahoja. Ja tässä nyt etsitään nimenomaan sitä joukkoa, joka ei meillä ole jo jollakin apurahalla. Niin sen takia nämä on suljettu pois, jotta mahdollisimman moni saisi sitten edes jotakin tukea tältä valtiolta. Jos on meiltä saanut joskus valtion ylimääräisen taiteilijaeläkkeen, eli on sillä taiteilijaeläkkeellä, niin se on myös poissulkeva ehto. No sitten tämmöinen, josta on paljon kysytty, joka on itse asiassa lisätty nyt tähän uusimpaan hakuun ehto, on tämmöinen, että pyritään myös karsimaan pois sellaiset henkilöt, jotka on päätoimisessa palkatussa työssä, eli jotta tämä tuki kohdistuisi niille freelancereille, jotka on kaikista eniten menettäneet tämän koronan takia, niin silloin, jos sinulla joku päätoiminen, teet kokoaikaista päätoimista työtä, saat siitä palkkaa, niin silloin et ole tämän tuen kohderyhmää. Tästä on nyt tullut jo paljon kysymyksiä, että entäs jos on osa-aikainen ja jos on sen ja sen verran töitä. Jos on osa-aikainen tai keikkaluonteista työtä, niin silloin ilman muuta voi hakea, ja me tietenkin niin kuin toivotaan, että myös syksyn aikana, milloin tätä tukea käytetään, niin kaikki pystyvät jo sitä omaa työllistymistään edistämään, että tämä tilanne tietysti niin kuin helpottaa senkin suhteen. Eli työtä ja keikkoja voi tehdä, mutta jos sinulla on työ, mistä saat elantosi, niin sitten tämä tuki ei ole sinulle tarkoitettu, vaan heille, jolta se on nyt niin kuin lähtenyt kokonaan tai osittain pois. Ja sitten myös on tämmöinen nyt, ikään kuin täytyy tehdä se valinta sen suhteen, että kun tässä on mahdollista hakea sekä yksityishenkilönä että yrittäjänä, jos olet yrittäjä tai jos sinulla on toiminimi, niin joko tai, eli valitset kumpaa kautta haet. Ja tätä on koetettu nyt avata sitten tuolla meidän viestinnässäkin kautta eri meidän kanavissa sillä tavalla, että jos mietityttää, että kumpaa, niin sen sinun oman tarpeen kautta sitä ehkä on parasta lähteä ajattelemaan. Eli jos
tarve on nimenomaan elinkustannuksiin, sitä sinun omaa työskentelyä rahoittamaan, niin sitten tämä yksityishenkilön työskentelyapuraha, jos taas toimintasi pyörii niin kuin selkeämmin yrityksen kautta ja siellä yrityksen puolella olisi kustannuksia, joita tällä tuella olisi hyvä rahoittaa, että saat toimintaa esimerkiksi uudelleen käyntiin tai muuta, niin sitten kannattaa harkita sitä tuen hakemista yrittäjänä. Ja tietenkin sitten yrittäjänä voit siitä yhtä lailla itsellesi sen mukaan, mikä sun yritysmuoto on, niin sitten myös itsellesi siitä korvausta ottaa ja maksaa, mutta katsotaan sitä enemmän, kun mennään sinne yritysten hakuilmoituksen puolelle. Mutta tällä tavalla olemme niin kuin ohjeistaneet sitä tarpeen miettimistä niistä omista lähtökohdista lähtien. Mutta tosiaan joko tai jompikumpi haku. Ja nyt tämän apurahan suuruus, kaikille hakijoille tämän työskentelyapurahan suuruus on 6 000 euroa, tarkoitettu 3 kuukauden työskentelyyn syksyn aikana. Jollain oli joku kysymys, oliko? Moikka, moi, kuuleeko? Kuuluu. Joo, mä liityn tuossa vaan 5 ydin, ihan se vaan varmistaa, että mikä eli ei kaikkea katsoa, niin ilmeisesti tämä on niin kuin nauhoitettu niin, että voi katsoa myöhemminkin, eikä? Näin ymmärsin, että tallennetaan kyllä, joo. No niin, jes, ei mitään, haluaisin vasta varmistaa, kiitos. Jes, hyvä. Eli olimme menossa täällä apurahan määrässä 6 000 euroa 3 kuukauden työskentelyyn syys-joulukuun välisenä aikana. Tuona aikana ja me emme niin kuin sitä määrää emmekä käske, mutta syys tuon 4 kuukauden aikana se on tarkoitettu käytettäväksi ja 3 kuukauden työskentely, eli se on se 2 000 euroa kuussa, joka on noin taiteilijapurahan muutaman 10 euroa enemmän kuin taiteilijapurahan kuukausisumma. Ketkä on meidän työskentely- ja taiteilijapurahoja saanut aikaisemmin, niin tähän ei sisälly sitä eläke- ja tapaturmavakuutusosuutta, koska tämä jää alle, eli tuo summa 6 000 euroa joka tapauksessa apurahan saajille tulee puhtaana käteen, siitä ei niitä vakuutusmaksuja tarvitse maksaa. Ansiotyötä saa tehdä, kun se on jotain muuta kuin päätoimista kokoaikaista työtä. Sitten tämä työttömyyspäivärahakysymys, työmarkkinatukikysymys ei ole ihan yksinkertainen, tästäkin meiltä on paljon kysytty. Jokainen tuen ja etuuden maksaja ja myöntäjä itse määrittelee ne ehdot siitä, että miten esimerkiksi sitten työmarkkinatukea tai eri kassojen jäsenille työttömyyspäivärahaa maksetaan. Ja pääsääntöisesti sit se on näin, että apurahakaudelta sitä ei makseta, mutta tämä on asia, joka jokaisen tulee itse selvittää. Me emme pysty eri kassojen ja Kelan niin kuin käytäntöjä ja ohjeita neuvomaan, vaan jokaisen sitten selvittää itse. Ja meiltä saa tarvittaessa semmoisen todistuksen siitä, että minä kuukausina sitä apurahaa käyttää, kun sille monella on tarvetta, että meihin voi sitten olla siinä vaiheessa yhteydessä, että jos sitä tarvitsee sitten työvoimaviranomaisten tai Kelan kanssa asiointia varten, mutta että se on syytä itse selvittää, jos epäilee, tai haluaa tietää etukäteen, että mikä se vaikutus on. Taiteellisen toimintaan myönnetty apuraha on tuloverolain 82 § mukaan verovapaa, eli se on tähän kirjattu huomioksi ylös, jolloin tuo summa on verovapaa nimenomaan taiteelliseen toimintaan myönnettynä. Me emme ole joutuneet vielä nyt tässä kohtaa siis sanotaanko näin, että verottaja viime kädessä sitten määrittelee sen, että jos työsi on jotain muuta kuin taiteellista toimintaa, siis tuo tuloverolaki lähtee siitä, että taiteelliseen ja tieteelliseen toimintaan myönnetty apuraha on verovapaa. Jos se niin kuin on jotain muuta laajemmin luovan alan niin kuin toimialalla olevaa toimintaa, niin se on loppupeleissä sitten verottajan asia ratkaista, että meneekö se tämän tuloverolain pykälän ikään kuin sisään tuo työ, ja niin kuin, että onko se myös verovapaata.
tämä on asia, joka ei meidän normaalisti Taiken toiminnassa tule vastaan, koska me myönnetään taiteelliseen toimintaan apurahoja. Ja viime kädessä se on tosiaan sitten verottajan ratkaistava, että me emme ota siihen sitten kantaa sen kummemmin. Me myönnämme sen saman suuruisena sen apurahan kaikille tämän haun kohderyhmässä oleville sitten, jotka sen apurahan saa. Jonkun verran kysytään siitä, että miten nämä päätökset tehdään. Meillä on monialainen asiantuntijapaneeli, joka on koottu meidän taidetoimikuntien jäsenistä, niin valtion taidetoimikuntien kuin alueellisten taidetoimikuntien jäsenistä. Tämä paneeli arvioi nämä hakemukset. Viraston johtaja tekee niistä päätökset. Eli tämä on tämä niin kuin päättämisen tapa ja muoto tässä tuessa. No sitten paljon on kysytty paljon myös näistä arviointiperusteista, eli kriteereiksikin kutsutuista ja mitä ne sitten tarkoittavat. Ja meidän Taiken päätäntäsysteemi on sellainen, että meillä on se hakemusten, jokainen hakemus arvioidaan, niitä hakemuksia vertaillaan keskenään ja sitten on niiden hakemusjoukon kokonaisarviointi ja tähän kaikkeen se päätäntä perustuu. Ja meillä on 3 arviointiperustetta tässä tuessa, jotka on ammattilaisuus, suunnitelma siitä tuen käytöstä ja sitten tästä koronapandemiasta johtuvat menetykset. Ja ammattilaisuus kerrotaan kuvaamalla hakulomakkeessa sitä, että miten on ammatissa toiminut taidekulttuuria luovilla aloilla aiemmin. Eli ammattilainen tulee olla, jotta sitä tukea voi saada. Ja hakulomakkeessa myös pitää kertoa, mitä sillä apurahakaudella sitten tekee. Ja tätä on paljon kysytty, että minkälaisia ja pitääkö olla laajoja työsuunnitelmia ja mitä kaikkea. Eli ihan siihen suunnitelmaksi riittää se kuvaus siitä, että miten sen apurahakauden työskentelee, miten sitä omaa ammattitaitoa, jos on oman ammattitaidon ylläpitämistä, miten sitä tekee, minkälaista mahdollisesti käynnistyvän toiminnan suunnittelua. Ihan voi siis kuvata sitä omaa niin kuin työskentelyään, sitä, sanotaanko näin, arkeaan siinä omassa ammatissa ja mitä nyt juuri on sitten ne syksynä on ne asiat, joihin on tarpeen ja haluaa sitä aikaansa käyttää, jotta on se sitten toiminta, joka on niin kuin käynnistymässä tai mahdollisesti sitten on jo päässyt jotkut asiat käyntiin ja työtilaisuuksia on ja miten siihen liittyen sitten toimii, onko se harjoittelua, onko se suunnittelua, vaikka sitten seuraavan vuodenkin töiden suunnittelua. Oma kuvaus siitä, että mihin omaan työskentelyyn sen apurahakaudella käyttää. Ja sitten tämä pandemiasta johtuva työn ja tulojen väheneminen, ja hakulomakkeessa sitä kysytään 2 tavalla. Siellä pyydetään kertomaan siitä sanallisesti, että mitä se on tarkoittanut itse kunkin hakijan kohdalla, ja sitten siellä kysytään euroina sitä niin kuin määrää tuloja, kysytään nyt tämän kuluneen vuoden menetyksiä euroissa, että kuinka paljon tuloja on menettänyt tämän takia. Eli siinä on sekä oma sanallinen kuvaus, että sitten sieltä valitaan se euromääräluokka, missä luokassa ne tulojen menetykset nyt sitten kullakin on. Ja tosiaan nämä kaikki 3 tulee niin kuin täyttyä. Hakijan tulee olla ammattilainen, hakemuksessa tulee olla jonkinlainen suunnitelma siitä tuen käytöstä, siitä työskentelystä apurahakauden aikana, ja hakijan täytyy olla menettänyt työtä ja tuloja, eli sen tyyppisiäkin kysymyksiä on tullut, että on niin kuin vasta valmistunut esimerkiksi sitten alalle, ei ole ehkä juuri ehtinyt vielä työskentelemäänkään,
niin näihin ainakin itse olen vastannut, että se on yksi kriteeri, että sit niitä menetyksiä on omalle kohdalle sattunut, että ne pitää niin kuin pystyä sit siinä hakulomakkeessa kuvailemaan ne asiat. Ja tämä koronan vaikutus siihen ammatin harjoittamiseen. Me otetaan päätöksenteossa huomioon, tätä on kysytty erittäin paljon, että jos on saanut meiltä 1 korona-apurahan, 2 korona-apurahaa, tämähän on nyt yhteensä 5. hakukierros, eli kun ensimmäinen oli silloin viime keväänä aika pian tämän pandemiatilanteen iskettyä päälle, niin tämä on yhteensä jo 5. kierros tässä vähän yli vuoden aikana. Ne ovat osa sitä kokonaisharkintaa. Me emme ole kirjoittaneet tänne poissulkevaksi ehdoksi sitä, että jos olet saanut X korona-apurahaa Taikesta, niin se estäisi sinua saamasta tätä. Se on osa kokonaisharkintaa. Meillä on eduskunnasta asti tullut lausuma siitä, että juurikin tätä rahaa, mikä lisätalousarviossa tähän tarkoitukseen on annettu, niin sitä pitää pyrkiä jakamaan mahdollisimman hyvin kaikille niille, jotka mahdollisesti ovat esimerkiksi jääneet vielä aikaisempien tukien osalta paitsioon. Toki sillä edellytyksellä, että nämä kriteerit täyttyy, eli muun muassa, että se ammattilaisuuskriteeri täyttyy. Me katsotaan alueellista jakautuneisuutta, me katsotaan kaikella tapaa sitä, että sitä tukea menisi mahdollisimman laajasti eri ammateissa näillä aloilla toimiville eri aloille, ei pelkästään taidealoille, vaan tässä toki on hakijoita hyvin laajasti erilaisin ammattikuvin liikkeellä. Käytettävissä oleva määräraha, joka nyt tietysti on tässä kohtaa isoin näistä koronakierroksista, eli meillä on nyt tässä haussa jaettavana noin 55 miljoonaa euroa rahaa. Tässä voi sivumennen sanoa, että se on enemmän kuin mitä Taike normaali vuonna jakaa yhteensä rahaa ulos, eli se on meidän mittakaavassakin merkittävä summa. Kaikki Taiken jakama tuki on harkinnanvaraista valtionavustuslain perusteella, kun näitä jaetaan, ja se tarkoittaa sitä, että tämä ei ole sen kaltainen subjektiivinen oikeus, että jos kaikki arviointiperusteet täyttyvätkin, niin se automaattisesti tarkoittaisi apurahan saamista. Eli tällä viitataan siihen, että se määrärahan koko aina vaikuttaa siihen, että kuinka monelle sitä lopulta pystytään siitä käytössä olevasta määrärahasta myöntämään. Nyt tietysti meillä on paljon rahaa jaossa. Me saatiin tähän keväällä olleeseen hakukierroksessa, meillä oli huomattavasti vähemmän rahaa jaossa, jo ihan valtava määrä hakemuksia, joista pystyttiin onneksi tekemään aika paljon myönteisiä päätöksiä myös. Nyt tietysti paljon riippuu siitä, että kuinka iso määrä hakemuksia me tähän hakuun saadaan niin että mikä se koko tämän asian lopputulema on sitten, kun päätöksiä ollaan tekemässä. Apuraha tulee käyttää syksyn aikana, sitä käyttöaikaa se ei siitä muutu, eli tämä on tämän vuoden asioita. Ja tuolla mainitaan myös siitä selvityksestä. Tästä selvityksestäkin on paljon kysellään, eli varsinkin tässä yksityishenkilön työskentelyapurahapuolella se selvitys on sinänsä hyvin yksinkertainen tehtävä. Siinä kysytään käytännössä niin kuin näitä keskeisiä asioita, eli että miten työskentelit sillä apurahakaudella, vastasiko se sitä hakemuksen esittämääsi suunnitelmaa, ja sitten kysytään vielä sitten, nyt minulle tuli blackoutti, se on taitaa olla 3. kysymys, joka liittyy myös tähän, että miten tämä on vaikuttanut sitten tähän koronapandemian aiheuttamaan niin kuin mutkistuneeseen tilanteeseen, mutta se on niin kuin, sanotaanko noin alle 5 kysymystä on siinä apurahan selvityslomakkeessa, eli ei ole monimutkainen selvitettävä, mutta tärkeintä on, että se selvityksen tekee, koska me sitä sitten sen perään kyllä myös kysellään. Eli selvitys tehdään, kun tämä käyttöaika loppuu vuoden lopussa, niin se sitten tehdään sitten vuoden loppuun mennessä se selvitys, sitten se apurahakauden päätyttyä.
Me ollaan koottu tänne meidän nettisivuille erityisesti nyt näihin koronahakuihin liittyviä tämmöisiä usein kysyttyjen kysymysten listoja, josta tuosta hakulomakkeesta on linkki. Ja kun hakemusta teette, alatte tekemään, niin ensin pyydän lukemaan huolella tuon hakuilmoituksen. Sitten jos herää kysymyksiä, niin kannattaa katsoa täältä läpi tätä listaa. Nämä on niitä kysymyksiä, joita meiltä paljon kysytään, että sattuuko täältä löytymään vastaus siihen kysymykseen mahdollisesti. Ja sitten jos tuntuu, että ei löydy, niin sitten meillä on asiakaspalvelu, palvelee. Tuolta yhteystiedot löytyy aina tuolta asiakaspalvelun tuolta meidän nettisivujen oikeasta palkista. Ja nyt meillä on myös, katsotaan aukeako se nyt mulle tästä näkyviin, jos tämä aukeaa teillekin näkyviin, niin saatiin käyntiin tässä juurikin tämän haun alla meidän myös asiointibotti, meidän chat-palvelu. Meillä on siis asiakaspalvelu aukioloaikana, meillä vastaa ihan live-ihmiset tänne chat-kysymyksiin, mutta sitten meillä on myös asiointibotti, johon on pyritty kanssa näitä useimmin kysyttyjä asioita, näitä keskeisiä asioita nostamaan. Ja täältä hyvinkin voi löytyä vielä vastaus kysymyksiin. Ja tämä on täällä meidän nettisivuilla tietysti toimii sitten se meidän asiakaspalvelun kiinnioloaikanakin, eli täällä sitten näiden otsikoiden kautta kun lähtee hakemaan, niin löytyy monenlaisia vastauksia. Eli tähän pyydän kanssa tutustumaan, jos kysymyksiä herää, että löytyisikö se, jos vaikka tulee kesäyön valoisina tunteina sitä hakemusta tehtyä, niin tuolta voisi sitten löytyä ehkä vastaus. Hakemus tehdään meidän täällä asiointipalvelussa, meidän verkkoasioinnissa. Jos se olet ensimmäistä kertaa meiltä hakemassa, niin sinne mennään täältä meidän nettisivujen ylälaidasta. Löytyy suora linkki, apurahat ja avustukset. Vahvan tunnistautumisen kautta mennään, eli pankkitunnuksilla suurin osa varmaan tunnistautuu, tai sitten mobiilivarmenteella. Ja meidän se asiointipalvelu on sen tyyppinen, että sinne sitten jää kaikki meille tekemäsi hakemukset jää sinne ikään kuin arkistoon. Ne päätökset tulee aikanaan sinne ja siellä tehdään selvitys siihen apurahan käytöstä. Ja siellä tehdään ylipäänsä kaikki sellaiset muutospyynnöt, mitä siihen apurahan tai avustuksen käyttöön voi liittyä, niin kaikki tehdään siellä ja se kaikki jää sinne myös talteen sitten tuleviakin aikoja varten. Ja jos on jotain hankaluutta verkkoasioinnin kanssa, niin sitten asiakaspalveluyhteyttä, eli tyypillisin asia nyt on esimerkiksi se, että ei ole pankkitunnuksia. Ja ohjeita verkkoasiointiin löytyy myös tästä hakuilmoituksesta. Ja päätökset nyt tästä hakukierroksesta olemme luvanneet elokuun loppuun mennessä, eli tarkoittaa sitä, että siinä tällä aikataululla siinä elokuun jälkimmäisen puoliskon aikana niitä päätöksiä sitten alkaisi meiltä tipahtelemaan. Meillä on ollut näissä edellisissäkin haussa se, että kun nämä hakumäärät on ollut meille niin massiivisia, niin me myös niitä päätöksiä joudutaan erissä lähettämään, niin sen takia se on semmoinen prosessi, joka kestää sen oman aikansa sit sielläkin päässä. Ja systeemi toimii niin, että se päätös ei tule suoraan sinun sähköpostiin, vaan se tulee sinne asiointipalveluun, mutta sähköpostiin tulee viesti, että nyt siellä on päätös luettavissa. Ja sitten se sieltä löytyy. Ja tässä on vielä tästä meidän päätösten julkisuudesta vähän tietoa. Nyt on varmaan viisainta, että jos on nimenomaan nyt tähän työskentelyapurahaan, yksityishenkilöiden apurahaan liittyviä kysymyksiä, niin ne olisi hyvä esittää nyt ja voidaan vielä katsoa, että oliko siellä ennakkokysymyksissä nyt sellaista, tai olisiko joku teistä Muusikkojen ihmistä vaikka sit voisi katsoa sitä listaa ja esittää niitä, jos siellä on vielä semmoisia, jotka on vastaamatta. Joo, no Hanna, täällä on jo chatissa tullut muutamia kysymyksiä, niin jos mä vaikka aloitan purkamaan näistä ja sitten tuolla Anssilla ainakin puheenvuoro, tai hän haluaa sitten esittää kysymyksen, mutta jos mä aloitan näistä chattikysymyksistä. Selvä.
Joo. Eli täällä vielä kysytään, että voiko hakea, jos on saanut määräaikaisen 2 kuukauden kesätyön, mutta ei ole aiemmilta kierroksilta korona-apurahaa saanut? Voi hakea. Yes. Sitten Inka kysyy, että kysymys liittyen tulonmenetyksiä koskevaan selvityskohtaan. Mua kiinnostaisi saada muotoiluvinkkejä tilanteeseen, jossa koronan vaikutusta työntekoon, eli peruuntuneiden keikkojen määrää on vaikea arvioida. Sitten Inka kertoo, että hän on tuore artisti, juuri 7 vuoden musaopiskeluputkesta valmistunut muusikko, tekijä, tuottaja. Debyyttialbumini julkaistiin helmikuussa 2020. Vuoden 2019 perusteita arviota ei voida tehdä, sillä olin osa-aikaa vielä kokoaikainen opiskelija ja osan aikaa taas apurahalla levyn teossa. Sovittuja keikkoja ei ollut vielä montaakaan, vaan myynti kautta promootio olivat vasta aluillaan. Toiminta on kuitenkin vahvasti omalla alalla työllistymiseen tähtäävää. Olen tähän asti kuvitellut, etten ole oikeutettu koronatukeen, vaikka nyt mulle on hiljalleen alkanut valjeta, ettei se välttämättä olekaan niin. Miten on? Millä tavoin tällaista tilannetta olisi hyvä avata hakemuksesta? Mikä on olennaista? Olenko hakukelpoinen? Joo. No nyt tietysti siis varmasti on moninaisia tilanteita tässä, niin kuin mä sanoin, niin tässä niin kuin tietysti lähdetään siitä, että tämä tuki on niille, jotka ovat niin kuin pystyvät osoittamaan, että on pandemian takia niitä menetyksiä tullut. Mutta tietenkin on moninaisia tilanteita ja voi olla vaikea sitä arvioida. Nyt varmaan tämän kysyjän kohdalla nyt on järkevintä sitten kuvata sitä omaa tilannetta. Ja nyt tietysti kaikille sanon, että niin kun on järkevää listata ne peruuntuneet keikat, ihan ne konkreettiset työtilaisuudet, on järkevää sinne ihan listata, jotta se näkyy se menetetyn työn niin kun määrä myös sillä tavalla. Ja avata sitä nyt tavallaan mahdollisimman paljon, jos niin kuin tuolla tilanne on vähän tämmöinen, että on vasta tullut alalle ja ei pysty niin konkreettisesti, toiset pystyy hyvinkin konkreettisesti osoittamaan, että on menettänyt X määrän keikkaa ja niistä sitten se menetetty tulo on suunnilleen tämän kokoinen euroissa. Mutta sitten kehotan vaan sitä omaa tilannetta siinä avaamaan ja tuomaan sitä mahdollisimman paljon konkretiaa. Se konkretia auttaa tässäkin, niin kuin yleensäkin apurahahakemuksissa auttaa, että niin konkreettisesti kun sen pystyy kuvailemaan sitten sen oman tilanteensa, niin jos tämä yhtään avasi tai auttoi kysyjää, niin mä voin tietysti lopettaa tämän jakamisen hetkeksi, niin mäkin näen sieltä ne kysymykset, niin sun ei tarvitse sieltä ääneen lukea, niin jos se nopeuttaa vähän meitä tässä vastaamisessa. Tässä seuraava kysymyskin liittyy vähän tähän, että miksei huomioida koko pandemian aikaa. Ja kun kysyjä kokee tämän epäreiluna, ymmärrän ehkä tämän tai ehkä, ei vaan ehkä, vaan ymmärrän tämän epäreiluuden tunteen tässä asiassa. Me niin kuin lähdetään siitä, että kun me ollaan kuitenkin sit myönnetty myös viime vuodelle näitä tukia, niin nyt niin kuin on kysytty sitä tämän vuoden tulonmenetystä. Se ei tietenkään estä sitä, etteikö siinä voisi kertoa ja kuvata myös niistä menetyksistä niin kuin edellisen vuoden aikana, että se on toki hakijalle mahdollista, jos se on nimenomaan vielä sitä omaan tilanteeseen vaikuttanut. Mutta että ollaan kiinnostuttu nyt erityisesti tästä kuluneesta vuodesta, koska tämä on tälle vuodelle myönnettävää niin kuin rahaa ja tätä tämän vuoden rahaa, niin joo, niin tämmöisen ohjeen antaisin ehkä tuohon. Ja sitten täällä kysytään ihan hyvin konkreettinen kysymys, että jos tulevaisuuden kannalta olisi tärkeää saada tämmöistä niin kuin ammattilaisen apua siihen, että ammatissa pystyy jatkamaan ja muuta, siis niin kuin mä sanoin äsken, niin kun tämä myönnetään elinkustannuksiin ja hakijalla on siis sinänsä oikeus sit käyttää se myönnetty apuraha elämiseen ja ammattiinsa liittyviin kuluihin ilman, että sitä meille tarvitsee raportoida, niin hakijan ei tarvitse, jos nyt sitten olisi näin, että hakija on tällaisiin omaan hyvinvointiin liittyviin palveluihin sitä käyttänyt ja ikään kuin ammattitaidon vahvistaa, siis tähän tilanteesta pois pääsemiseen, niin sitä ei tarvitse meille sinänsä niin kuin raportoida, että sitä on tämmöisiin käytetty. Jos tarve on tällainen, niin se kannattaa jollakin tavalla sit siihen hakemukseen niin kuin kuvailla se oman ammattitaidon ikään kuin
ylläpitämisen ja kehittämisen kokonaisuus sillä tavalla, että mitä kaikkea se voisi niin kuin tarkoittaa, mutta meille ei tarvitse sitten semmoista niin kuin tositetta, eikä kun tässä ei tarvitse mitään kuitteja eikä tositteita tämän tuen käytöstä esittää, niin ei tarvitse sitä kertoa niin kuin jälkeenpäin, että olisi ostanut sit vaikka psykologin palveluita. Soitinlaitehankinnat, kyllä ne on hyväksyttäviä menoja, eli kun palaan tähän, että tämä myönnetään elinkustannuksiin, jolloin sitten ja apurahasaajalla on oikeus käyttää sitä, on se sitten niin kuin ihan tosiaan vuokraa tai niin kuin arjen elämisen kustannuksia, tai käyttääkö sitä sitten sen ammattiin liittyviin kustannuksiin. Ja me emme tosiaan jälkeenpäin kysy sitä, että miten, kun raportoitte, niin kertokaa, miten olette työskennellyt. Teidän ei tarvitse kertoa, että olen vaikka ostanut nyt niin kuin jonkun laitteen tai jotain. Se ei ole ehkä se oleellisin asia meille, vaan nimenomaan se, että miten te olette sillä kaudella sitten työskennellyt ja sen niin kuin, miten se mahdollisesti hakemuksessa esitetty suunnitelma on pitänyt paikkansa tai mahdollisesti muuttunut, koska sekin ymmärretään, että se voi muuttua. Ymmärretään. Hei kaikki. Minäkin täällä paikalla. Anteeksi, mä vähän myöhästyin tuossa alussa, säädin tätä Zoomia, mutta terve vaan kaikille. Siis täällä Esa Rantanen, taiteen tukemisen päällikkö Taikesta. Ja hienoa, että olette näin runsaan joukoin mukana tässä. Ja hyvä, että me pääsemme vastaamaan teidän kysymyksiin. Olen huomannut ja olemme huomanneet, että nimenomaan juuri musiikin alalla on hirvittävän paljon nyt ensinnäkin hakijoita, mutta myöskin hyvin paljon kysymyksiä siitä, että miten tämä tuki kohdentuu ja miten sitä pitäisi hakea. Oikeastaan sen takia pyysin puheenvuoron, että tuossa komppaan Hannan vastausta tuon, että tosiaankin me emme kysy niitä kuluja, emmekä edellytä selvitystä, että mihin kuluihin sitä käytettiin, sitä työskentelyapurahaa, mutta se on hyvä huomata, kun Hanna sanoi, että voi käyttää vaikka soitin hankintoihin ja muihin, todellakin voi käyttää monen näköisiin kuluihin, mutta sitten esimerkiksi verottajan näkökulmasta niin nämä on niin kuin elantoapurahaa. Että tavallaan kannattaa ne soitinkulut ja muut käyttää sitten sikäli, ja toivottavasti kun siitä muusikon työstä on sitten tuloja, niin vähentää niistä työtuloista, eikä ikään kuin kohdentaa tähän apurahaan, koska käytännössä ainakaan verottaja ei hyväksy sitten työskentelyapurahaan kohdennettavaksi kuluja. Joo, tämä oli erittäin niin huomioon tähän. Hyvä täydennys, kun hyppäsit Esa siitä vauhdista linjalle, eli tosiaan että jos nyt on ylipäätään, että jos apurahalla hankitte jonkun työvälineen, niin sitä te ette voi sitten enää verotuksessa niin kuin työvälinekustannuksena vähentää, että se on niin kuin syytä huomioida, että sit se ei enää siitä sitten onnistu. Mä katson vielä noita kysymyksiä tuosta läpi, ja siellä on sitten semmoinen kysymys, joka liittyy siihen, että on pidempiaikaisia projekteja, ja joo, kyllä sitä pidempiaikaista vaikutusta voi siihen myös selvittää, koska tietenkin on asioita, että jolla on pidempi kaari kun mahdollisimman niin kuin konkreettisesti pystyy niin kuin avaamaan sitä tilannetta, niin se auttaa sitä asiaa. Mä voisin sen verran keskeyttää tässä. Täällä on myös Anssi, Olli, Aku, Pentti. Te voisitte, jos otetaan välillä näitä kysymyksiä, mitkä täällä kauemman aikaa on ottanut. Yes, hei, kuuluuko? Kuuluu. Hyvä, hei, pari pientä kysymystä, että miten freelancer-teknikkona esimerkiksi, jonka töiden varoitusaika on yleensä luokkaa kuukausi, niin miten voisi demonstroida tulonmenetyksiä tältä vuodelta, kun käytännössä mitään ei ole suunniteltu edes niin kuin töitä, joihin voisi päästä, kun tapahtumia ei ole ollut, niin vaikea osoittaa tulonmenetyksiä kauhean konkreettisesti. Sitten mä ehkä lähtisin siitä, jos tilanne on tosiaan, tunnistan tämän tilanteen, että jos niitä keikkoja ei ole edes ehditty niin kuin sopia, ja ne on jo peruttu niin kuin ennen sitä, tätä voi toki olla muillakin, niin sitten varmaan viisainta lähteä kuvaamaan sitä niin kuin semmoisen miten mä sanoisin, sitten jonkinlaisen tulon, että jos tämä olisi ollut niin kuin normaali kevät, normaali vuosi, niin minkä verran sulla olisi ollut töitä ja tuloja ja kertoa, että se arvio niin kuin perustuu tähän. Tämä on nyt ehkä viisain vastaus tässä kohtaa, eli ottaa semmoisen niin kuin NS-normivuoden tilanteen siihen niin kuin verrokiksi.
Okei, joo, se käy järkeen. Ja toinen vielä, haluaisin kysyä, että miten tilannetta pitäisi, tai tätä poislukevaa kriteeriä tästä kokoaikaisesta työstä pitäisi ymmärtää siltä kantilta, että ammattimuusikko on esimerkiksi vaihtanut ammattia, eikä ole ollenkaan enää oman alansa töissä, kun ei ollut mahdollista olla niin kuin vailla töitä koko aikaa. Mutta tavoite olisi tietysti päästä takaisin niin kuin oman ammatin piiriin. Niin miten sitä tilannetta pitäisi niin kuin ymmärtää? Joo. Näitäkin on, tiedämme kaikki, että näitä on. Ja nyt tietysti ihmisillä on varmaan erilaisia tilanteita, että pyrkiikö sitten niin kuin jättämään tämän ikään kuin toisen työn mahdollisimman nopeasti sen jälkeen, kun se on mahdollista, vai tekeekö niitä sitten limittäin ja lomittain sitten, kun tilanne tästä muuttuu. Ehkä tälläkin kohtaa mä nyt sitten sanoisin, että se kannattaa se tilanne kuvata siihen hakemukseen, ja erityisesti jos tällä apurahan avulla olisi niin kuin tarkoitus, jos sitä pystyisi vaikka käyttämään siihen, että niin kuin mahdollisesti irtautuu siitä työstä, jonka on niin kuin, tässä henkensä pitimiksi joutunut tässä välissä ottamaan, niin silloinhan se nimenomaan olisi sitä toiminnan ikään kuin käynnistämistä uudelleen ja taas sitä ammattiin pääsemistä sitten siihen muusikon ja tämän alan ammattityöhön, että näin ehkä vastaisin tähän kysymykseen, mutta tunnistetaan tämäkin kyllä haaste, mikä joillakin saattaa olla. Okei, kiitos. Oliko siellä sitten ääneen kysyjiä? No joo, Olli tässä, terve. Mulla oikeastaan oli hyvin saman tyylinen, eli mä toimin muutaman artistin bändissä ja sitten freelancerina ikään kuin olen tehnyt noin 150 keikkaa vuodessa. Viime vuonna se oli helppo listata se ihan konkreettisesti se menetetyt keikat, mutta tälle vuodellehan ei kukaan ole niin kuin, tilaajat ei edes ota, eli oli vähän vastaava kuin tuossa teknikko lähestyi, niin täytyy varmaan sitten kertoa sanallisesti, että tilanne on tämä, että normaalissa tilanteessa olisin tehnyt vaikka 150 keikkaa, mutta nyt tänä vuonna teen niitä 15. Joo, ja ehkä siinä tilanteessa on hyvä kuvata myös sitten sitä viime vuodenkin menetystä, niin se kokonaisuus siinä näkyy, että jos tavallaan tämä vuosi on siinä tilanteessa, että tosiaan ei ole ehditty edes niitä sopia, kun ne ovat jo kadonneet. Joo. Kyllä joo, ja tavallaan tässä rakennetaan ja väkisinkin jo ensi vuotta, eli tämä vuosikin voidaan katsoa menetetyksi. Joo. Selvä, kiitos. Joo, kiitos. Aku Toivonen, mä oon Suomen musiikintekijöiden toiminnanjohtaja, eli niin kuin musiikintekijöiden näkökulmasta kysyn. Kiitos ensinnäkin tästä tilaisuudesta ja kiitos Hanna kun olet tässä mukana. Musiikintekijöiden näkökulmasta niin kuin tilanne on sikäli taas niin kuin omanlaisensa, että ei ole keikkoja, jotka peruuntuisi, ja eikä ole myöskään niin kuin mitään ikään kuin työtilaisuuksia tai työtilauksia, jotka peruuntuisi, vaan niin kuin, kun ei ole esittäjät ei tee esityksiä, eli ei ole keikkoja, niin ei tule myöskään tekijäoikeuskorvauksia, jotka niin kuin myös teoston niin kuin tilitysten rakenteesta johtuen tulee, niin kuin tavallaan se vaikutus tulee hirveän jälkijunassa, eli vasta nyt alkaa niin kuin näkymään viime vuoden perutut keikat ja niistä niin kuin tämä tekijäoikeuskorvausten romahtaminen. Mutta mun kysymys on se, että miten musiikintekijät niin kuin parhaiten kirjoittaisi sitten niihin hakemuksiinsa nämä tulonmenetykset, että onko ylipäätään niin kuin hakemuksessa siihen joku paikka tällaiselle selvitykselle, ja että onko se niin kuin hyvä olla jonain prosenttina, että mun tekijäoikeuskorvaukset on pudonnut 60%, ja sitten että niin kuin verrattuna niin kuin mihin, vai pitääkö siitä olla, niin kuin, olla jotkut niin kuin vertailuluvut, niin kuin, että näinä ja näinä vuosina ne on ollut tämän verran ja nyt ne on tämän verran, jolloin niin kuin se vertailu tapahtuisi tällaisen niin kuin reaalilukujen kautta. Että tähän voi sellainen, niin kuin voisi sanoa, selkeä ohjeistus tähän niin, että kaikki pystyisi tekemään samoin, niin olisi tosi arvokas. Kiitos. Joo. Vähän osin samoja vastauksia kuin mitä annoin jo äskenkin, että nyt tietysti siis tekijäoikeustulot on menetettyä tuloa siinä, missä mikä tahansa ansiotulo tai mikä tahansa tulo, eli jos nyt sitten niin kuin pystyy, ja ehkä sinne tämmöistä niin kuin NS-normivuotta taas voi olla tarpeen käyttää, mutta että jos nyt niin kuin tavallaan se viime vuoden
tilanne nyt näkyy siinä, että on tänä vuonna sitten menettänyt niin kuin X määrän tekijänoikeustuloja, niin sehän on silloin tämän vuoden menetettyä tuloa. Mutta se just, että niin kuin miten sen laskee, niin onko se semmoinen jonkinlainen niin kuin siihen tavalliseen vuoteen, jos sitä on vaikea niin kuin arvioida. Et varmaankin niin kuin ne, kellä niin kuin ansio koostuu niin kuin pääasiassa tekijäoikeustulosta, niin niin kuin olettaisin, että he pystyvät sitä niin kuin jollakin tapaa arvioimaan, että mikä se menetetty, en tiedä onko ihan väärässä, mutta että mikä se menetetty tulo niin kuin nyt esimerkiksi viime vuoden peruntuneiden keikkojen osalta se tähän vuoteen kohdistuva niin kuin menetetty tulo jo on. Mutta entä juuri, niin kuin, että mieluummin euromäärinä vai prosentteina vai molempina? Siellä kysytään sitä sanallista niin kuin, kuvailua tästä, johon voi ilman muuta näitä prosenttilukuja laittaa. Jos se prosenttiasia niin kun sitä selventää tai se on helpompi sillä tavalla laittaa, niin ilman muuta varmasti kannattaa käyttää. Siellä on erikseen sitten semmoinen ihan euromääräinen niin kuin taulukko, josta ruksitaan se kategoria, minkä laskee, että paljonko niitä tuloja on menettänyt. Eli siihen pannaan niin kuin yksi ruksi siihen kategoriaan, mutta sitten siinä on se sanallinen osuus, johon sitä asiaa voi sitten kuvailla niin kuin kaikin tarpeellisin tavoin. Voi olla tätä prosenttiasiaa, mä en osaa siihen ihan semmoista vastausta antaa, että ilman muuta joku prosenttiosuus, mutta että jos se sitä niin kuin selventää, jos se konkretisoi sitä asiaa, niin varmasti sitä silloin on järkevä sillä tavalla tuoda esiin. Jotenkin näin. Siis siellä lomakkeessa kysytään koronan vaikutus tuloihin ja sitten siellä Kyllä. on kymmenkunta kohtaa, missä on alle 2 tonnia, 2 tonnia 500, 5 tonnia ja niin pois. Tämmöisiä kategorioita, joissa viimeisin on sitten yli 70 tonnia. Et siihen laitetaan täppä sitten, että mitä, ja se on tietysti sitten joko se on ihan todellinen, konkreettinen tai sitten se on arvio. Niin, eli niin kuin täppätyyliin ilmoitetaan se, että paljonko euroissa on pudonnut. Kyllä, joo. Okei, eli siinä mielessä ei sit olekaan, niin kuin, sitten ei kiinnostakaan enää niin kuin se prosentuaalinen niinkään ilmeisesti, että se ei ole niin kuin tässä se kriteeri. No en sanoisi, että välttämättä, kyllähän sen kategorioiden mukaan katsotaan sitten ja arvioidaan. Joo. Niin, joo. Koska tässä ei ole takana se, että jos on menettänyt eniten, niin olisi ikään kuin paremmat mahdollisuudet, vaan kyllä tätä katsotaan ihan kuin sitten kokonaisharkinnassa. Joillakin se 2 tonnia voi olla kova juttu ja joillakin tietysti se tulonmenetys on valtavan paljon isompi, mutta se merkitys on kaikilla aina ihan kuitenkin niin kuin subjektiivinen ja omakohtainen. Et siinä mielessä ei voi niin kuin lähteä siitä, että mitä isompi menetys, niin sitä ikään kuin paremmat mahdollisuudet olisi saada. Joo, kun selkeästi niin kuin tuntuu nyt siltä, että tuossa 4. kierroksella nimenomaan se ei riittänyt, että kertoi, että tekijäoikeuskorvaukset on pudonnut 50%. Niin kuin tavallaan tämä tieto ei tuntunut riittävän, niin siksi mä niin kuin haen tässä nyt vaan niin kuin ikään kuin tarkempaa ohjeistusta tälle. Okei, joo. No hyvä, kun sanoit tämä, että teillä on nyt, että olette pohtinut sen ikään kuin perusteella, minkälaisia päätöksiä sieltä on tullut. Et jos siellä vaan on tosiaan lukenut se mikä tässä on muutos siihen edelliseen, että meillä on se täpättävä niin kuin eurokategoria siinä, mitä ei ollut siinä edellisessä hakulomakkeessa, että on pyritty sillä niin kuin vielä tekemään sitä selvemmäksi, sitä, että kaikki täppäisivät sieltä jonkun summakategorian, jotta sitten, että jos se on niin kuin ollut vaan vaikka kirjoitettu, että menetetty 50%, niin sitten on tietysti kauhean vaikea niin kuin sitä sitten arvioida, että mitä se on niin kuin tarkoittanut. En tiedä, onko näin ollut, mutta että joo, että siinä mielessä ne summat on tässä niin kuin, on tärkeämpi asia, jos tämä asia auttoi. Joo. No kyllä se auttoi vähän, kyllä. Joo. Kiitos. Kiitti. Sitten siellä oli Pentti, myös kysymys sinulla. Joo, hei vaan, täällä on sekä Heini että Pentti linjoilla. Ja me itse asiassa oltaisiin kysytty ihan samaa tuosta tämän vuoden menetettyjen tulojen arvioinnista, että se on aika mahdotonta, kun ei keikkoja ole voinut kukaan tarjota, ja siitä, että olisiko tuommoinen niin kuin keskiarvo niin kuin edellisiltä normaaleilta vuosilta, vaikka joku 5 vuoden ajalta vastaavana aikana, niin olisiko se semmoinen luotettava mittari? No, minusta kuulostaa ihan järkevältä. Kyllä, että jos sitä, koska nyt niin kuin kuitenkin ajatellaan näin, että jos ammatissa toimii ja työllistyy, niin sitä voi ajatella, että sitä tuloa nyt niin kuin jollakin tapaa on samalla tavalla niin kuin vuodesta toiseen, jos siitä lähdetään niin kuin liikkeelle, niin kyllä voisi olla ihan järkevää tuommoisen kautta sitä arviota siihen laittaa. Joo. Selvä, kiitos. Oliko vielä siellä
ääneen kysyjillä vai otetaanko tuosta noin, mitä on tullut tuohon chattiin? Johannalla oli vielä täällä. Joo, hei. Kysyisin vähän tähän liittyen, että meillä varmasti on tosi erilaisia niin kuin, elinkustannuksia ja tulotasoja, että tosiaan tuossa Esa vähän jo sivusi sitä asiaa, että jollekin 2000 € on tosi iso asia, että siinä tavallaan niin kuin, noi prosentit tuntuisi jotenkin järkevämmältä, että mitenköhän se nyt sanoisi. Itse on ainakin sillä vähän semmoinen niin kuin marginaalissa tekevä, että just ei voi niin kuin peruuntuvien keikkojen perusteella oikeastaan niin kuin arvioida niitä kaikkia menetyksiä, että jotenkin, mitenköhän mä nyt tämän muotoilisin, mutta jotenkin tuntuu, että kun meillä on niin eri niin kuin tasoiset elinkustannukset, ymmärrätte varmaan, että sillä lailla, että jos elää vaikka ja on musiikin parissa, tekee ammattityötä, mutta köyhyysrajan alapuolella joka tapauksessa, niin sitten ne summat on jotenkin on ihan eri luokkaa kuin jollain vaikka, jolla on sitten semmoinen työ, jossa on sitten liikkuu isommat rahat. Joo, kyllä tämä ymmärretään, niin kuin Esakin tuossa jo toi ääneen, ja meillä tietysti kun tämä sama lomake pitää sopia myös kaikille eri taiteen aloille ja muuta, niin tässä on tietysti niin kuin iso tämä joukko hyvin niin kuin, miten mä sanoisin, eri tavalla työssään työllistyviä ihmisiä. Juurikin näin, että meillä tämä harkinta ei perustu siihen, että se, joka on menettänyt eniten, olisi niin kuin automaattisesti siis sen ensimmäisenä sen tuen niin kuin saajien joukossa. Mutta se tietysti tässä on, niin kuin, kun mietitään, että mitä rahaa tässä jaetaan, niin tässä jaetaan niin kuin lisätalousarvion kautta eduskunnan päättämää rahaa, joka niin kuin nimenomaan se, että se raha ylipäänsä on niin kuin jaossa, niin se niin kuin perustuu siihen, että tämä pandemia on niin kuin vienyt mahdollisuuden niin kuin tehdä töitä normaalisti siinä ammatissaan, että se tietysti sen takia se on niin kuin keskeinen lähtökohta tässä koko rahan jaossa. Mutta miten sitä omaa tilannettaan ja pystyy sinne kuvailemaan ja arvioitaan. Niin kuin, ja toistan nyt sitten sen, että kuitenkin se konkreettia niin konkreettisesti, kun sitä pystyy niin kuin sitä asiaa selvittämään, niin se on sitten niiden hakemusten lukijoille tekee sen helpommaksi sen sitten asian ymmärtämisen. Joo, kiitos. Sitten siellä oli muutama siellä chatissa. Joku kysyy nyt nimenomaan tähän jo tehtyihin kesäkuun alusta tulleiden päätöksiin liittyen, niin kyllä pätee näin, voisi vastata tähän kysymykseen kyllä sen osalta, mitä tuossa aikaisemmin puhuttiin. Sitten täällä on kysymys siitä, että miten hakemuksia vertaillaan, että on käynyt näin, että samasta bändistä niin jotkut jäsenet on saaneet, jotkut ei. No, mä en ole itse nyt ollut tässä arvioimassa enkä näitä päätöksiä tekemässä tässä edellisellä kierroksella ja tunnistetaan tämä, että näin tässä on voinut käydä. Nyt sitten, että niin kuin, miten ikään kuin ne kriteerit on sitten eri näiden yhtyeen jäsenten hakemuksissa niin kuin, esitetty ja tavallaan, että onko se siinä mielessä ne hakemukset ollut niin kuin samalla viivalla, niin siihen on tietysti vaikea mun ottaa kantaa. Pitäisi tietää ne hakemukset ja pystyy vastaamaan, että näihin niin kuin edellisten hakujen tilanteisiin niin aika vaikea ottaa sillä tavalla kantaa, mutta kuin yleisellä tasolla. Että ei, niin kuin, periaatteessa ne voi olla hyvinkin niin kuin kuitenkin erilaisia ne hakemukset. En hakija tai kysyjä varmaan itse tietää paremmin sitten ja vertailut ehkä parhaiten hakemuksia, mutta tuohon on vaikea vastata ehkä ilman, että perehtyisi asiaan sen enempää. Joo. Voisin ottaa tuon seuraavan kysymyksen, Anna, myöskin tuolla. Joo, ole vaan. No, eli tämä liittyy varmaan tähän henkisen työkyvyn ylläpitämiseen, niin kuin Hanna vastasi, niin se on siis mahdollista. Eli nämä elantokustannukset, niitä on monenlaisia ja me emme sinänsä ota kantaa, että minkälaista kaikkia kustannusta siinä elämisessä tulee vastaan. Ja kun niitä ei kuitenkaan meille tarvitse selvittää, niin emme
ikään kuin myöskään ikään kuin sitten välitä siitä, että minkälaisia on. Olennainen asia, että on tehnyt sitä ja tekee sitä työsuunnitelman mukaista työtä, mitä sen työsuunnitelmassa mainitsen. On sitten valmistautumista, harjoittelua ja muuta vastaavaa. Täällä oli sitten kysymys siitä, että poikkeaako yksinyrittäjän apurahan hyväksyttävät kulut yksityisen henkilön hyväksyttävistä kuluista? No, yksinyrittäjä, jos puhutaan nyt sitten toiminimihakijasta, niin toiminimihakijahan hakee sen niin kuin yritystoimintansa, eli elinkeinotoimintansa kuluihin, kun sitten taas yksityinen henkilö hakee työskentelyapurahaa elantokustannuksiin. Et siinä mielessä ne kulutkin on erilaisia, niin kuin tuossa edellä todettiin, niin näitä elantokustannuksissa niin ne kulut voi sitten olla mitä tahansa elämiseen liittyvä, vuokramaksua, leivän ostamista, mitä tahansa. Kun sitten taas yksinyrittäjä, toiminimiyrittäjän ne kulut pitää olla siihen yritystoimintaan liittyviä kuluja. Ja. Meillä on sitten erikseen siellä yrittäjien tai yhteisöpuolen haussa, niin siellä on itse asiassa tulee liittyen valtionavustuslakiin, niin siellä on pitkähkö lista sellaisista kuluista, jotka eivät ole hyväksyttäviä yritys- tai yhteisöhakijoilla, mutta siihen voidaan palata vähän myöhemmin. Joo. Ja katsotaan kohta se yrittäjien hakuilmoitus läpi, niin voidaan vielä. Mä ehkä palaan nyt tähän bändin jäsenkysymykseen vielä sen verran, että nyt jos tässä joukossa on yhtiöiden jäseniä, josta siis kaikki jäsenet hakevat vaikka tälläkin kierroksella, niin tietysti semmoinen hakemusten ikään kuin kollaaminen yhdessä voi olla järkevää, että katsoo, että kaikilla ne niin kuin on riittävällä tavalla niin kuin se hakemuslomake varmasti täytetty ja muuta, että sillä voi olla vaikutusta siihen sitten, että kaikki yhtiön jäsenet sen apurahan saisivat, että jollakin ei ole sitten vaikka jäänyt sitten joku asia vähän vähemmälle siinä lomakkeessa. Ja tuossa sitten on yksi kysymys kanssa liittyen siihen, että ei ole onnistunut saamaan vielä Taikalta korona-apurahaa ja pohtii miksi. Ja tässä tosiaan, niin kuin Esa sanoi, että vaikea ottaa kantaa yksittäisiin hakijoihin ja hakemuksiin. Nythän näissä eri kierroksilla on ollut mitä mä sanon, se onnistumisprosentti on ollut hyvin erilainen, että siellä on ollut osassa kierroksissa on ollut saanut ikään kuin isompi joukko sitä tukea ja osassa se on ollut tiukempi vähän riippuen, miten se määräraha on ollut jaossa ja kuinka paljon hakemuksia on lopulta tullut. Että tässäkin, niin kuin meidän kaikissa tukimuodoissa, käy sitä, että sinänsä kriteerit täyttävä hakemus saattaa saada kielteisen päätöksen. Eli tämä nyt on juuri sitä harkinnanvaraisuutta ja sitä, että kun se määräraha jossain kohtaa loppuu kesken, niin kaikille sitä tukea ei riitä. Eli niin kuin siinä mielessä se, että on saanut kielteisen päätöksen, ei tarkoita sitä, että siellä ilman muuta joku peruste olisi jäänyt täyttymättä, vaan sitten sen kokonaisharkinnan lopputuloksena sitten se hakemus on sinne viivan toiselle puolelle jäänyt. Mutta mistä voi saada vinkkejä työsuunnitelman laatimiseen? No me ei siis Taiken asiakaspalvelussa sinänsä niin kuin emme auta varsinaisesti sitä sen työsuunnitelman niin kuin kirjoittamista, että se on tietysti jokaisen hakijan sillä tavalla omalla vastuulla, että nyt tietysti niin kuin jos sulla on kollegoita tai en tiedä sit pystyykö, onko järjestöillä tarjota tämmöistä apua, sparrausapua sitten sen työsuunnitelman kirjoittamiseen, niin semmoiset tästä tulee mieleen. Päätöksistä voi hakea oikaisua kyllä, ja oikaisuvaatimus pitää tehdä sen päätöksen tiedoksi saannista 30 päivän sisällä, eli nyt tässä tämän kesäkuun alussa tulleiden päätösten osalta, niin vielä on aikaa hakea oikaisua, että jos sitten kokee että sellaisen haluaa tehdä, se tehdään myös siellä verkkoasioinnissa sitten se oikaisuvaatimus. Joo. Aku kysyy, milloin tulee julkiseksi. Me pyritään saamaan se tiedote maailmalle. Me sanotaan näin, että uskallan sanoa, että heinäkuun alkupäivinä. Eli tämä haku on kyllä mennyt kiinni ennen kuin se varsinaisesti julkistetaan sitten tämän edellisen haun noin 6000 saajaa sitten. Mutta pitäisikö meidän nyt mennä, hirmu hyviä kysymyksiä tulee paljon, tosi hyvä kun kyselette, niin jos me otetaan se yrittäjien hakuilmoitus
nyt tässä loopin alle ja tässä vähän sitäkin sivuttiin jo, niin, joo, tuossa tuli kysymys, tämä on itse kysymys, jota on kysytty aikaisemmin, katsotaan kohta tuo viimeisin kysymys tuossa chatissa niin jos mä avaan nyt sen yrittäjien ilmoituksen ja katsotaan se samalla tavalla läpi. Siinä on jonkun verran eroavaisuuksia luonnollisesti, koska se on vähän erityyppinen haku. Ja nyt varmaan se näkyy teille. Eli tosiaan tämä nyt sitten siis hakuaika on tämä sama ja näin, mutta sitten tässä tämä saajajoukko, niin yksityiset elinkeinonharjoittajat, eli toiminimiyrittäjät ehkä tutummalla nimellä, ja sitten yksin yrittäjät. Ja laajasti tietenkin nyt tässä taidekulttuuriluovilla aloille toimiville yrittäjille tämä on tarkoitettu. Yritysmuoto voi olla siinä on erilaisia vaihtoehtoja siis, mikä yksin yrittäjän yritysmuoto sitten on. Ja tässä on sillä tavalla tehty joutu tekemään työnjakoa itse asiassa opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa, jossa se heidän haku, joka aukesi hieman aikaisemmin kuin meidän, niin nyt jos muistan oikein, niin se taitaa loppua tänään, eli varmaankin ihan kohta. Eli siis opetus- ja kulttuuriministeriöstä on voineet hakea, niin kuin, sanotaanko näin, että isommat yritykset ja muut yhteisöt on voinut, esimerkiksi yhdistykset, on nyt voineet hakea sit opetus- ja kulttuuriministeriöstä nyt näitä tämän lisätalousarvion myötä avattuja tukia. Ja tämä Taiken haku on rajattu tosiaan niin, että tässä on nämä toiminimiyrittäjät, ne voi hakea vaan meiltä, ja sitten yksinyrittäjät yritysmuodosta riippumatta. Ja tässä nyt viitataan tähän palkattuun työvoimaan tässä hakuilmoituksessa, ja tämä nimenomaan myös johtuu siitä, että elinkeinoharjoittajalla voi olla palkattua työvoimaa, ja sitten siis yksinyrittäjä voi kyllä työllistää esimerkiksi, jos saa tämän avustuksen, niin voi työllistää sillä muita ihmisiä, mutta siitä lähdetään liikkeelle, että hakuhetkellä sillä yksinyrittäjällä ei ole palveluksessaan sitten henkilöitä töissä, vaan nimenomaan sitten ne yritykset, joilla on sitten isompi henkilöstö, niin niille on ollut kohdistettuna se opetus- ja kulttuuriministeriön haku, joka tosiaan päättyy muistaakseni ihan kohta. Sieltä voisi Sini tai Tuulikki, jos meidän porukasta haluaa sen tarkistaa, että muistanko mä oikein, että se päivä oli tänään, niin laittaa vaikka tuonne chattiin sen tiedon. Eli sillä tavalla niin kun on tätä työnjakoa jouduttu tekemään. Eli tästä nyt ei voi, meiltä Taikesta nyt ei voi hakea yhdistykset, eikä voi hakea ei kunnat eikä säätiöt, mutta erilaiset yksinyrittäjien yritysmuodosta, tai siis yritysmuodosta riippumatta, niin yksinyrittäjät ja toiminimiyrittäjät. Ja hakeminen edellyttää Y-tunnusta, eli tämä on nyt tässä ehtona, että jos sitten toimit niin kuin freelancerina sillä tavalla, että käy vaikka laskutuspalveluiden kautta niin kuin laskutat sitten normitilanteessa sitten työtäsi, mutta sulla ei ole Y-tunnusta, niin silloin sitten tee hakemus sitten tuolla yksityishenkilön puolella, haet sitä yksityishenkilön työskentelyapurahaa. Et silloin tämä tuki ei sitten kohdistu sitten sinuun. Ja tässä on myös sanottu siitä, että joko tai, eli sitten se valinta siitä niillä, kellä sitten on niin kuin yritys ja toimii yrittäjänä, niin voi tätä valintaa pohtia. Ja tämä tuki, tämä yrittäjien tuki, yritysten tuki on tarkoitettu koko tämän vuoden 2021 kustannuksiin. Eli tässä nyt ei ole lähdetty sitä määrittelemään, että ne kulut, joita tällä katetaan, pitäisi syntyä sit vasta sen päätöksen saamisen jälkeen. Että tätä voi sitten käyttää jo syntyneisiin kuluihin sit siinä vaiheessa, kun sen päätöksen saa. Ja otetaan huomioon tässäkin mahdollisesti saadut muut koronatuet, sitä siellä lomakkeella kysytään, ja sinne tulee sitten tarkkaan merkitä, että jos on saanut, niin sitten se myöntäjä, summa, käyttöaika. Että jos sitten olet yrittäjänä saanut vaikka sitten Valtiokonttorilta tai Business Finlandilta, tai jo mitä näitä muita nyt korona-aikana näitä tukien myöntäjiä on ollut, niin ne kaikki sinne
tulee merkitä. Tai jos olet taiken tukea tai opetus- ja kulttuuriministeriön tukea saanut. Ja tämä tuki on tätä EU-komission säätelemää de minimis-tukea, joka sen tarkoittaa sitä, että tiettynä aikana voi saada enintään tuon kohtuu kuitenkin ison summan sitten tämmöisiä julkisia tukia, ja tämähän on asioita, jota tämän hakijan eli yrittäjän yrityksen on itse seurattava, jos sitten niitä tukia on tuon verran onnistunut saamaan. Tässä on 2 summaa. Nämä ovat vähän isompia kuin tuossa yksityisten puolella. Ja tässä myönnetään 8 000 tai 12 000 euron avustuksia toiminnan kuluista ja laajuudesta riippuen. Ja hakija voi hakulomakkeella valita, hakeeko kumpaa tai vaikka kumpaakin. Ja sitten siinä tehdään kustannusarviota, johon sitten tulee sen haetun avustuksen verran niitä kuluja siihen kustannusarvioon eritellä. Eli sillä tavalla sitten pitää niin kuin ikään kuin täyttää sitä haettua summaa. Ja tosiaan koko vuoden kuluihin, ja toisin kuin nyt se yksityishenkilöiden apuraha, niin tämä on veronalaista tuloa yksityisen elinkeinoharjoittajille ja yksin yrittäjille, eli se ei ole verovapaa apuraha, ja tämä on luonteeltaan tällainen toiminta-avustus, yleisavustukseksikin kutsuttu, eli sillä tavalla nimenomaan sitä voi käyttää kaikkiin 21 kuluihin. No sitten siellä mä itse nyt nappaan jo sieltä chatista sen kysymyksen, joka oli selvästi, joku on lukenut tarkkaan meidän usein kysytyt kysymykset listaa, oikein hyvä, johon on listattu joukko kululajeja, johon tätä tukea ei voi käyttää, silloin sen tyyppisiä kuin vaikkapa viivästyskorot tai tämmöiset niin kuin oikeudenkäynnin kulut ja tämän kaltaiset asiat. No sitten siellä on semmoinen liike- ja sijoitustoiminnan kulut, joka pikkasen tässä nyt niin kuin hämää hakijoita selvästi. Sijoitustoiminnan kulut on ihan ymmärrettävät, valtionavustuksella ei nyt sijoitustoimintaa voi ruveta tekemään, mutta nyt kun meillä on kyse nimenomaan yrityshakijoista, yrittäjähakijoista, niin tätä avustusta voi käyttää kaikkiin sen yrityksen pyörittämisen normaaleihin kuluihin. On ne sitten hankintoja, on ne palkkauskustannuksia, on ne tilavuokria. Joku kysyy, että voiko maksaa YEL-vakuutusta. No tietenkin voi maksaa YEL-vakuutusta, koska se on yrittäjälle normaali yritystoimintaan liittyvä kulu. Eli ihan ne perus toiminnan kulut, jotka siitä yrityksen pyörittämisestä. Eli se ei tarkoita siellä listassa se liiketoiminnan kulut sitä, että tässä olisi jotenkin, tässä ei ole niin tarkkaan rajattu, tuli esille aikaisemmin, että Valtiokonttori on aika tarkkaankin rajannut niitä tuen käytön ehtoja, niin meillä ei ole niin tarkkoja rajauksia tässä, kuin mitä ilmeisesti siellä on ollut, jos olen ymmärtänyt oikein sitä Valtiokonttorin systeemiä. Ja tässä on edelleen, meillä on niin kuin asiantuntijapooli, joka tässä sitten arvioi niitä hakemuksia ja johtaja päättää. Se on samankaltainen systeemi kuin tuossa toisessa. Ja sitten nämä kriteerit kautta arviointiperusteet, niin tässäkin nämä ei ole siis sinänsä eroa. Tässäkin pitää olla ammattilainen sillä alallaan. Pitää pystyä esittämään suunnitelma, mihin sitä tukea siinä yrityksen toiminnassa yrittäjänä toimimisessa käyttäisi. Onko se toiminnan uudelleen käynnistymistä, tarviiko sitä rahaa siihen, että saa niin kuin asiat uudelleen liikkeelle, tarviiko sitä varten tehdä jotain hankintoja, tarviiko sitä varten palkata jotain muita tekemään jotain asioita, onko se jo jonkun tulevan, onko niin pitkällä, että on jo niin kuin tulevia asioita suunnittelussa ja tulossa jo työtilaisuuksia, jota varten tekee työtä, ennakkotyötä, valmistautuu, missä vaiheessa se oman yrityksen toiminta nyt sitten tuossa loppuvuodesta sitten onkaan. Varmasti vähän eri vaiheissa, koska nyt tietysti riippuen miten tämä kaikki tästä etenee, niin nyt näyttää siltä, että ainakin jotain pystytään jo tekemään, mutta ei tietenkään siinä laajuudessa kuin normaalisti. Mutta että kaikki sillä tavalla niin kuin se vastaavuutta on siihen yksityishenkilöiden puolelle, eli tässä, että mitä kirjoitat siihen kuvaukseen, siihen suunnitelmaan. Kerrot sitä, että mitä sinulta vaatii, että mitä sinä teet
käytännössä arjessa, jotta pystyt niin kuin edistämään uudelleen työllistymistä, edistämään yritystoiminnan uudelleen käynnistymistä. Onko se uusien kumppaneiden hakemista, onko se kontaktoimista erilaisiin tahoihin, onko se niin kuin työtilaisuuksien kysymistä, hakemista, onko se markkinointia, onko se sen oman osaamisen, oman työn markkinointia uudelleen, jos ne kontaktit on tässä päässyt katkeamaan. Se voi tietenkin olla hyvin, hyvin moninaista siitä toiminnasta riippuen. Ja tässä myös sitten kysytään tätä työn ja tulojen vähenemistä samalla tavalla. Tässä yrittäjien lomakkeessa kysytään vähän tarkemmin myös sen yritystoiminnan tunnuslukuja, jotta vähän nähdään, että minkälaista niin kuin taustaa siinä on. Kysytään myös tämän vuoden, koko vuoden toiminnan niin kuin kustannusarviota, ja sitten siellä on erikseen se, että mihin nimenomaan sillä avustuksella, mitä kustannuksia sillä olisi kattamassa. Ja tiedostamme sen, että yksityisillä elinkeinonharjoittajilla toiminimillä ei ole kirjanpitolain mukaista esimerkiksi tilinpäätöksen tekemisvelvollisuutta vasta, kun se toiminta on jo euromääräisestikin aika isoa, jotenka se on otettu siellä huomioon ja niitä tietoja, jos ne on tämmöisiä tasetietoja, tilinpäätöstietoja, niin niitä pyydetään kirjoittamaan niiltä, kellä ne tiedot on käytössä. Eli tässä on toki niin kuin tunnistamme sen, että tässä on erityyppisiä toimijoita niin kuin näiltä velvollisuuksiltaankin niin kuin tässä hakijajoukossa. Ja sinänsä samat tämmöiset nämä yleiskriteerit on tässä käytössä kuin tuossa yksityishenkilöiden puolella. Siinä ei ole eroa. Ja käyttöaika on vuosi 2021 ja tämä pitää yhtä lailla selvittää. Tämä selvitysaika on sitten vasta ensi keväänä, eli lähdetään siitä liikkeelle, että ne, keillä on tilinpäätösvelvollisuus, niin ovat tehneet sen tilinpäätöksen tältä vuodelta ja selvitykseen liitetään se tilinpäätös. Ja sitten yksityisten elinkeinoharjoittajien osalta, kellä ei ole tilinpäätösvelvollisuutta, niin me pyydetään sitten sen avustuksen mukana toimittamaan sitten se veroilmoitus, mikä tältä vuodelta lähtee tuonne verohallintoon, niin se on se tapa sitten, millä niitä lukuja pyydetään sitten toiminimiyrittäjiltä. Ja tästä sen verran vielä, että ketkä on mahdollisesti saanut opetus- ja kulttuuriministeriöstä viime vuonna yritystoiminnalleen koronatukea, niin nyt kannattaa olla hereillä. Että jos sitten sinne on jäänyt vielä esimerkiksi selvittämättä joku viime vuonna myönnetty tuki, niin se vaikuttaa tämän tuen myöntämiseen. Eli jos tämmöinen asia on kesken, niin kannattaa hoitaa se kuntoon. Täällä on myös yhtä lailla ohjeita, jossa on tämmöinen vastaava niin kuin tähän hakuun liittyvä kysymysten lista usein kysytyistä kysymyksistä kuin tuossa toisessa. Ja täällä on myös sitten kerrottu tästä tilinpäätösasiasta, että ne, kellä on tilinpäätös, niin se pyydetään siihen hakemukseen liittämään. Ja yrittäjät kirjautuu sieltä pitää olla se Y-tunnus ja kirjautuu suomi.fi-tunnistuksen kautta ja siellä tässä on vielä nyt tarkennettu sitä, että sieltä kuuluu valita semmoinen kohta kuin yhteisön puolesta asiointi. Kirjautumiseenkin liittyen, jos on ongelmia, niin asiakaspalvelu auttaa ja sitten se meidän asiointibotti, siellä on myös joihinkin teknisiin ongelmiin vastauksia sitten siellä. Ja tässä tuo päätösaikataulu on samankaltainen, eli elokuun loppuun nämäkin päätökset on sitten tarkoitus hakijoilla olla. Ja tästä nyt sitten kysymyksiä tästä yrityspuolesta, niin ehditään vielä käydä hyvin läpi. Täällä tuli yksi kysymys, että miten lainanlyhennykset, jos laina on joutunut ottamaan koronan takia yritykselle? Miten se Esasen valtionavustuslaki tässä kohtaa sanookaan? Valtionavustusta ei lähtökohtaisesti... Joo, lainan lyhennykset, jos on koronan takia joutunut ottamaan lainaa. Ne ei kuulu hyväksyttäviin kuluihin. Joo.
tästä tulee valtionavustuslaki on niin kuin se, jota me joudumme tässä noudattamaan, niin se määrää tämän asian. Muistelin näin, mutta varmistin sinulta, että muistan oikein. Ollaan chatissa, että pitääkö esim. Messin tai Svenska Kulturfonden niin normaaleja ei-koronaan liittyviä apurahoja ilmoittaa saadussa avustuksissa? Nyt riippuu siitä, että haetko yksityishenkilönä vai yrittäjänä. Ne on vähän erityyppiset ne kysymykset. Me kysytään, siis lähtökohtaisesti me kysytään samaan tarkoitukseen, eli siellä yksityishenkilöiden puolella kysytään samaan tarkoitukseen myönnetyt, haetut, saadut apurahat. Me tarkistetaan sitten käsittelyvaiheessa, niin me tarkistetaan niin kuin ne Taiken myöntämät, me tarkistetaan isompien säätiöiden isommat vuosiapurahat. Me ei ihan jokaista messin tukea käydä läpi, että kuka mitäkin on saanut, mutta sanotaanko näin, että nämä isoimmat tuet me niin kuin tarkistetaan, jotta sit just pyritään sitä saamaan mahdollisimman niin kuin monelle tätä apurahaa jakoon. Niin eli samaan tarkoitukseen haetut, saadut, myönnetyt, ja sitten yrittäjien puolella kysytään nimenomaan niin kuin koronatuet, ja siinä kysytään myös viime vuonna saanut, että tänä vuonna saadut sitten erilaiset koronatuet. Ja sitäkin on kysytty, että jos on yksityishenkilönä saanut jonkun tuen, niin miten se vaikuttaa siis sinne yrittäjien lomakkeeseen merkitään ne yrityksen saamat, yrittäjänä saadut tuet. Eli tässä tietysti voi olla, että ihmiset on saanut yksityishenkilönä ja yrityksenä erilaisia tukia, mutta lähdetään siitä liikkeelle, että sinne ja vastaavasti tietysti yksityishenkilönä kun haetaan, niin sinne lomakkeelle sitten ne yksityishenkilönä saadut. Millainen yrittäjän käyttöselvitys on, miten tasetulos vaikuttaa? Joo, eli varmaan tarkoitat sitä sitten, kun se selvitetään se avustuksen käyttö, siis kun tämä on tosiaan valtionavustus on luonteeltaan toiminta-avustus tässä kohtaa, niin se tarkoittaa sitä, että siis tämän vuoden tulos niin kuin sen avustuksen käytön kannalta voi olla ylijäämäinen, eli se toiminta-avustus on sen kaltainen, eli jos sitten niin kuin jäisit tästä vuodesta plussalle koko vuodesta, niin sitä plussaa ei tulla perimään pois. Siinä on siis semmoinen kohta, joka nyt ehkä, en tiedä tuleeko nyt tässä hakijajoukossa niin vastaan, mutta että semmoista kohtaa me joudutaan tarkistelemaan, että jos on saanut paljon julkisia tukia, niin ne julkiset tuet ei saa ylittää 100% hyväksyttävistä kustannuksista, eli ei käytännössä ole niin kuin mahdollista saada niin kuin enempää julkista rahaa sen vuoden toimintaan kuin mitä on hyväksyttäviä kustannuksia. Tämä on tuolla meidän yhdistyspuolella tätä asiaa tulee vastaan, mutta en nyt ehkä nyt tiedä, tuleeko nyt tässä tämän tuen hakijajoukossa sillä tavalla, mutta tosiaan se, että se vuoden tulos voi olla, sillä viivan alla voi olla rahaa, jos sitä varmaan tuo kysymyksesi tarkoitti. Eli ei voi hakea kumpaakin apurahaa tai avustusta, tämä toinen on nimeltään apuraha ja toinen avustus, eli nyt niin kuin hakijan tulisi valita sitten, että kumpi siihen omaan tilanteeseen, jos on mahdollisuus molempia miettiä, niin kumpi siihen omaan tilanteeseen sopisi sitten tässä kohtaa paremmin ja omiin tarpeisiin. Ja toinen tosiaan Sini laittokin, että tosiaan se ministeriön vähän isompien yritysten ja yhdistysten tuki tosiaan on päättymässä tuossa tunnin päästä tänään. Se haku. Mä oon tuolla Instagram-storissa vastannut kanssa tänään kysymyksiä. Sinne voi myös vielä tuupata tämän päivän aikana, jos nyt tämän jälkeen pullahtaa mieleen, niin vastailen iltaan asti sinne kysymysboksiin tulleisiin kysymyksiin. Siellä on myös aika paljon näitä samoja asioita pyörinyt kysymyksissä. Ja hakuaika on tosiaan aika lailla tasan viikko jäljellä, eli viikon päästä keskiviikkona kello 16 loppuu. Meidän se sähköinen asiointipalvelu, se menee kiinni kello 16 kliksi, eikä sinne ei voi sen jälkeen hakemusta laittaakaan. Ja nyt jos et pysty hakemaan sähköisesti, niin tosiaan pitää olla yhteydessä meidän asiakaspalveluun ja hakemuksen pystyy kyllä toimittamaan sitten muillakin keinoin, mutta niidenkin pitää olla perillä siihen samaan kello 16 mennessä silloin ensi viikon keskiviikkona, eli se on se deadline, on ehdoton. Tulipa se hakemus nyt sitten millä tavalla tahansa.
niin se ei jousta. Ja kannattaa hakemus tehdä aikaisemmin kuin viimeisenä päivänä, jos ei ole pakottavaa syytä jättää sitä sinne viimeiseen päivään. Se yleensä ruuhkautuu viimeisenä päivänä, ja kyllä kaikki jotka hakuajan aikana sinne järjestelmään päätyvät hakemukset, niin kyllä ne sisään tulee, mutta sitten jos siellä hakuajan viimeisellä hetkellä sitä on vastaan tekemässä, niin voi olla niin, että sitä lähetä-nappia ei ehdi painaa, kun kello sitten tulee jo määräaikaan. Miten pitkältä aikaväliltä yritystoiminnan lukuja arvioidaan? Ei me nyt kovin monia vuosia katsota tässä nyt taaksepäin. Et siinä on kysytty siis vuoden 2 tärkeää, niin kun on nähdä se, että kun tässä just viitattiin tuohon valtionavustuslakiin, niin että yritys on sillä tavalla niin kuin terveessä kunnossa, että jos esimerkiksi on konkurssi kypsä, niin sellaiselle yritykselle ei valtionavustusta niin kuin oikein voi myöntääkään. Tai on niin kuin maksuhäiriöitä ja tämän kaltaisia asioita, niin tämä on niin kuin se, mitä me tarkastellaan nyt tässä kohtaa, mutta me ei katsota nyt tässä kuitenkin kysymys kohtuu pienistä summistakin, mitä me myönnetään, niin ei katsota monia vuosia taaksepäin. Mutta toki sitä voi tietenkin tuoda esiin, jos nyt haluaa sitä yritystoiminnan tilannetta tässä, että jos siinä on tapahtunut niin voisi siellä tietysti sanallisestikin tuoda esiin, että jos sitten on jotain semmoista, jota haluaa sieltä aikaisemmilta vuosilta myös sitten kertoa. Niin me kysytään vuoden 2020 tunnusluku. Kyllä, joo. Ja viimeisin tilinpäätös. Ja jos nyt se tilikausi ei ole kalenterivuosi, niin sitten se viimeisin tilinpäätös, mikä ikinä se tilikausi onkaan, niin sitten sen liittää siihen. Semmoinen ehkä paljon kysytty kysymys, voin sen tässä sanoa, joka tuolla meidän UKK-listoillakin on se, että tuossa meidän työskentelyapurahapuolella, siellä yksityishenkilöiden puolella meidän järjestelmä on sen kaltainen, että se, jos teette hakemuksia ja menette katsomaan sitä hakulomakkeen semmoista PDF-esikatselua, niin siellä haetun summan kohdalla lukee 0, ja sitä ei pidä hämmästyä yhtään, se on meidän järjestelmän tekninen ominaisuus. Ja tuossahan joka tapauksessa, kun kaikki hakevat sitä samaa summaa siinä työskentelyn puolella, niin siinä sitä ei tarvitse mihinkään edes merkitä, sitä 6 000 euroa. Ja hakemus on ihan oikein tullut sisään, vaikka siellä haetun summan kohdalla, jos huomaatte 0, niin älkää säikähtäkö, eikä tarvitse siitä erikseen meille viestiä laittaa. Ja tosiaan sitten yrittäjien puolella niin saa valita, hakeeko 8 vai 12 000 euroa. Joku kysyykin just tästä, että miten se eli siis joka tapauksessa niin kuin avustuksen verran niitä kuluja pitää budjetoida siihen hakemukseen. Haetun avustuksen on se sitten 8 tai 12 000 euroa. Toki se toiminta saa, ja sille me kysytäänkin sitä koko tämän vuoden toiminnan kustannusarviota, että tietenkin se toiminta tänä vuonna saa olla ja tietysti toivottavasti joillakin on laajempaakin kuin vain 12 000 euroa liikevaihtoa, että niin kuin siinä pystyy sit tuomaan esiin sitä toiminnan niin kuin volyymiä tämän vuoden aikana, ja tietysti jos on vasta arviota, niin kuin tietysti onkin vasta arviota syksyn osalta, niin sitten niin kuin parhaan arvion mukaan, miltä tilanne niin kuin näyttää nyt tässä vaiheessa. En tiedä, tyhjennettiinkö koko pajatso, mutta ainakin puoli pajatsoa ehkä ainakin, niin jos ei enää ole kysymyksiä, niin hakemuksen työsuunnitelmasta on kysymys. Siis hakemuksia arvioidaan niin kuin kokonaisuudessaan, että kun se on aina niin kuin kokonaisarviointia niistä kaikista kriteereistä, eli ja sitä hakemuksen kokonaisuutta myös arvioidaan, ikään kuin hakemuksen, mitä mä sanoisin, osatekijöitä niin kuin keskenään arvioidaan, niin kyllä sillä työsuunnitelmalla on merkitystä. Siis sen ei tarvitse sitten semmoista tietoakin ollut liikkeellä, että meille pitää keksiä joku projekti, no se ei pidä paikkansa, ei tarvitse keksiä projektia, ei tarvitse niin kuin keksiä asioita, vaan niin kuin tuossa aikaisemmin toivottavasti osasin sitä kuvailla, että se suunnitelma sit tuen käytöstä niin kuin voi olla ihan sitä oman ammattikuvan, oman ammatin niin kuin mukaista toimintaa ja kuinka sitä olisi nyt edistämässä ja mikä juuri nyt olisi sit ajankohtaista, niin kuin ajatellen sitä, että myös se normaali toiminta siellä toivottavasti häämöttää mahdollisimman pian sillä alalla, missä työskentelee. Eli
tämä jos nyt yhtään kysyjää auttoi. Yrityksen oltava YEL-rekisterissä, ei meillä nyt sellaista kriteeriä kyllä taida olla, mutta tullaan oikein miettimään, että emme sellaista kriteeriä ole asettaneet, eihän Esa meillä sellaista ole, ei. Pitää olla, kyllä. Y-tunnus pitää olla, Joo. Y-tunnus on oltava. YEL-rekisterissä, niin ei. Joo. Ei ole sellaista ehtoa. Ei, just näin. Ja vielä kysytään nyt yksityishenkilöhakemuksen puolella niitä muita vastaavaan, että kyllä, kysyjä kysyy niin kuin oikein, eli me kysymme samaan tarkoitukseen, eli juurikin tuolle käyttöajalle, syksyn käyttöajalle saatuja, haettuja apurahoja, mutta me tosiaan niin kuin tarkistetaan niin kuin tässä valmistelutyössä myös itse käydään läpi näitä tiettyjä niin kuin sekä itse myönnettyjä, mutta tiettyjä isoimpia apurahamyöntäjien isoimpia apurahoja, ja niin tehdään siis sellaista tarkistusta kyllä, niin se kuuluu siihen meidän niin kuin valmisteluun ja siihen kokonaisharkintaan, mutta joo, kyllä kysyjä on ymmärtänyt oikein, eli vastaava tarkoitus samaan tarkoitukseen, niin se tarkoittaa tuolle samalle käyttäjälle niin kuin kohdistuvaa tukea, työskentelyn tukea. Joo, semmoinen kysymys, että mikäli on saanut Taikeelta apua tai rahastusta, niin eikä ole ihan varma, että, tai mistä voi varmistaa, että minkä puolen rahastusta on saanut. Ja jos ei muista niin kuin hakemuksia tai mitä, että pitääkö vaan soittaa Taikeen tai yleensä niin kuin sähköpostiin pitäisi tulla näistä, niin kuin joku sähköposti-ilmoitus. Siis jos olet saanut Taikelta päätöksen ja olet hakemuksen tehnyt sähköisesti, niin kaikkien niiden päätösten pitäisi löytyä sieltä verkkoasioinnista, eli kun sä tunnistaudut sisään sinne verkkoasiointiin ja löydät sieltä sinun omat tietosi ja kaikki ne omat päätöksesi, mitä sä oot esimerkiksi tänä tai viime vuonna saanut, niin ne kaikki pitäisi löytyä sieltä. Eli kehottaisin menemään sinne tutkimaan niin kuin sitä arkistoa, että jos ei ole muistissa, mitä tukea on saanut. Ja sivu. Joo, eli menet sinne meidän verkkoasiointiin ihan sisälle, tunnistaudut ja menet sinne sisälle asti. Ikään kuin alkaisit tekemään uutta hakemusta, mutta menetkin sinne katsomaan niitä mä muistan lukeeko siellä päätökset, taitaa lukea päätökset jossain kohtaa ja niitä niin kuin aiemmin tulleita päätöksiä, niin sieltä kannattaa käydä katsomassa. Sitten tietysti siihen hakemukseen voi, jos nyt ei ihan yksityiskohtaisesti muista, mikä tuki se on ollut, mutta muistaa, että se on meiltä myönnetty, niin siihen hakemukseen toki voi kirjoittaa sitten, että Taike jos se summa on muistissa, niin sekin jo auttaa. Ja meidän myöntämät tuet, siis tiedän, että aiheuttaa hämmennystä välillä se, että kun meiltä saa apurahan ja sitten kun se maksetaan tilille, niin se maksajan nimi on opetus- ja kulttuuriministeriö, eli kun me olemme opetus- ja kulttuuriministeriön kanssa yhtä samaa tilivirastoa, niin sun tiliotteella ei koskaan näy, että se maksu olisi tullut Taikesta, vaan siellä lukee aina opetus- ja kulttuuriministeriö maksajana. Niin se on sellainen asia, joka ehkä aiheuttaa välillä hämmennystä myös. Tuolla kysytään, että keltä voisi saada apua arviointiin, kumpi haku sopii. No se on, itse sitä pitää hakijan arvioida, että me on yritetty sitä sillä lailla just avata, että onko ne tarpeet enemmän siinä, että tarvit rahaa, että sä pystyt maksamaan vuokran ja sä pystyt hoitamaan sun päivittäiset niin kuin elinkustannukset ja ikään kuin, että saisit tämän apurahan avulla niin kuin semmoisen perustoimeentulon niin kuin sille syksyn ajalle, jos näin sanoo, vai onko ne tarpeet enemmän siinä, että saadaksesi niin kuin sun yritystoiminnan ehkä tauon ja varmaankin tauon jälkeen uudelleen käyntiin, niin sun pitäisi niin kuin sillä puolella tehdä jotain hankintoja, ostaa jotain palvelua, tehdä markkinointia, kontaktoida, etsiä uusia asiakkaita, niin kuin, tästä niin kuin, tällä tavalla mä jotenkin lähtisin sitä haarukoimaan, että kumpi on nyt tällä hetkellä se niin kuin polttavampi tarve, jos on mahdollista niin kuin miettiä, että kumpana hakee. Sitten tuli vielä yksi kysymys, apuraha hakee samaa ja harjoitteluhakemus, koska on saanut ja hakee samaan.
siis jos kysyy, ehkä tarkoittaa siis aiemmin, että on saanut Taikelta aiemmin korona-apurahan, jos ymmärrän oikein tämän kysymyksen. Ja sitten, että voiko niin kuin vähän samankaltaisella hakemuksella hakea, niin sanoisin, että ei tässä nyt tarvitse alkaa niin kuin pyörää sillä lailla uudelleen keksimään, että pitäisi keksiä jotakin niin kuin ihmeellistä siihen uuteen hakemukseen. Tärkeintä on niin kuin kuvata sitä syksyn, miten sen siis apurahakauden ajan, eli käytännössä syksyllä, niin miten sitä omaa työskentelyä, niin kuin, mitä tekee ja miten sitä omaa työskentelyä edistää ja miten tällä apurahalla edistää sitten myös mahdollisuuksiaan sitten saada niistä työtilaisuuksista sitten kiinni jossakin vaiheessa taas uudelleen. Et jos se on nimenomaan vaikkapa niin kuin harjoittelu se, että kokee, että ammattitaito tarvitsee nyt niin kuin keskittymistä juurikin vaikka instrumentin harjoitteluun tai johonkin tällaiseen, niin se voi olla sen apurahakauden niin kuin pääsääntöinen asia, että sitten siihen voi tietysti kuvailla sitä, että mitä sitten toivoo sen avulla sitten tapahtuvan. No niin, tässä Pentti Hietanen ja vaimoni Heini Hietanen. Eilen lähetimme etukäteen kirjallisenakin pitkän kysymyksen, mutta en tiedä luetaanko se tässä, niin ajattelin sen takia, että olemme suoraan yhteydessä. Tämä liittyy nyt osittain tuohon jo päättyneeseen hakuun, jota haimme, ja sitten liittyy myös tulevaan siinä mielessä, että tuntuu siltä, että kannattaako meidän edes ylipäätään yrittää hakea, koska me emme ole saaneet mitään tukea, ja vaikka kriteerit täyttyvät 100%. Otan nyt esimerkkinä. Mua pyydettiin siis säveltäjä-tuottaja, joka sai 8 000 euron apurahan mun tulevaa levyäni tuottamaan. Totta kai hän oli oikeutettu saamaan, mutta minähän sen korrepetiittorivaimoni kanssa teen sen työn, sen ohjelmiston opettelemiseen, harjoittelemiseen ja tekemiseen. Plus sitten, että syksyllä on yksi iso konserttisarja, yksi isompi konserttikiertue ja joulukiertue plus muut konsertit, joiden ohjelma tietenkin tämän korona-ajan jälkeen pitää aika lailla laatia uudestaan. Niin se työskentely tapahtuu ja pitää tapahtua nyt kesällä, mutta kukaan ei nyt sitten tue sitä millään tavalla, niin ihmetellään vaan, että mitenkä se olisi pitänyt laatia se sopimus, että koska nämä täyttyy ja pääosittain nimenomaan siis tämä, että kun tulot on menetetty lähestulkoon täydellisesti, kun kaikki konsertit on peruttu, muutamaa pientä yksityistilaisuutta lukuun ottamatta. Tässähän on pitänyt siis niin kuin omaisuutta suurin piirtein realisoida, että tässä tulee toimeen, niin tuntuu siltä, koska näiden hakemusten tekeminen on aika työlästä, niin kannattaako edes hakea, jos jostain syystä kumminkin joutuu siihen samaan ryhmään, että vaikka kaikki kriteerit täyttymät, niin emme voi teille myöntää. Ja erityisesti tämä levy tuntuu siinä mielessä oudolta, että se on mun soololevy, ja mun pitää tehdä korrepetiittorivaimon kanssa se kaikki työ, ja sitä ei tuota. Levyn tuottaja tietysti saa. Niin, että esimerkiksi nyt kun hakee tätä seuraavaa, niin voiko siinä ottaa tämän levyn, koska siis me mahdollisesti joudutaan ottaa jostain niin kuin lainaa tai jotain, että pystytään se tekemään, niin voiko tähän tulevaan hakuun, vaikka se siis sijoittuukin tuonne syksylle, niin mainita, että tämä levy on tässä nyt, ja se pitäisi julkistua syksyllä. Ja sitten tietysti nämä pitkät kiertueet, niiden työtä joudutaan jatkaan syksyllä. Pitkä kysymys. Joo. Hyvä, kun esitit ääneen. Siis, mä en muuta tietenkään voi sanoa, että kannattaa hakea, ja toistan sen, että nyt meillä on vielä siis, niin kuin, me jaetaan 30 miljoonaa enemmän euroja tässä haussa, kun jaettiin tuossa edellisessä, niin sitä rahaa on kyllä nyt paljon jaossa. Sen mä ehkä tuossa sanon, siis luettelit noita tulossa olevia, toivottavasti toteutuvia, syksyllä toteutuvia asioita. No ne on kaikki toteutuvia. Joo. Niin siellähän on paljon asioita, joita varten pitää valmistelutyötä ja yhtä sun toista tehdä, mutta siitä levystä ehkä sanon sen verran, että jos se levy nyt ikään kuin se työ tehdään nyt jo kesällä, niin se ei sitten enää niin kuin
kuulu siihen syyskauden niin kuin hakemukseen. Että kannattaa käydä niitä, laittaa niitä syksyn asioita ja niitä syksyn juttuihin valmistautumista, koska sitten se levy on siinä mielessä niin kuin se työ, jos se on niin kuin julkaistu jo siihen päätökseen mennessä. Niin on sitten ohi siihen mennessä jo. Että... Joo. Mutta sitä työtä, mitä tapahtuu siellä syyskauden syyskuusta joulukuuhun ja siis niihin asioihin niin kuin liittyvät asiat, niin niitä kannattaa sinne hakemukseen laittaa. Mutta pystytkö antaa jonkinlaisen vastauksen siihen, että koska siis mehän oltiin tietysti ihan ihmeissämme, että mitä olisi pitänyt vielä täyttyä, kun tässä niin kuin nämä kaikki, mitä kerroin, niin me nyt luulimme, että tämä on nyt just sitä, mitä varten tätä haetaan. Että mitä se sitten on, jos ei tätä varten? Koska hei, mä sanon vielä sen verran, että ihan oikeasti on eletty. Meidän ainoat tulot on ollut eläminen Kelan tuilla. Ja sitten vielä se, että me ollaan joka ikisessä hakemuksessa korostettu sitä, että me ollaan tämmöinen 2 ihmisen kompo. Eli me ollaan vielä pariskuntana molemmat ihan samassa tilanteessa, eli ei ole edes sitä mahdollisuutta, mikä joillakin on, että puoliso ansaitsee jostain muualta, vaan me ollaan niin kuin tupla menetetty kaikki. Niin tuohon levyjuttuun, että kun siellä on teillä se oikaisuvaatimus, niin voiko tämmöinen esimerkiksi olla peruste pyytää sitä oikaisua, että me ei nyt ymmärretä sitä, että miksi tätä kyseistä levyä varten toinen osapuoli on saanut ja toinen ei. Joo. Kyllähän on aika vaikea tuottaa jonkun levyä, jollei siinä olisi sitä solistia, eli tässä tapauksessa Penttiä. Joo. Kyllä tietysti jos siltä tuntuu, että se oikaisuvaatimuksen haluatte tehdä, niin kannattaa se silloin tehdä. Mun on ihan mahdoton sanoa 9000 hakemuksesta, että miksi juuri se teidän ei ole menestynyt, varsinkaan kun mä en ole itse ollut hakemuksia, en ole ollut arvioimassa enkä niistä päätöksiä tekemässä. Et siihen mun on valitettavasti ihan mahdoton niin kuin ottaa kantaa tässä kohtaa, vaikka ymmärrän, että haluaisitte saada siihen vastauksen, mutta mä en sitä pystynyt valitettavasti tekemään. Ei tietenkään pystykään, vaan niin kuin periaatteellisella tasolla haluttiin vastaus siihen, että kannattaako tällaista oikaisua ylipäänsä lähteä pyytämään. Jos se niin kuin, tehkää oikaisu, jos se niin kuin siltä teistä niin kuin tuntuu ja koette, että se olisi pitänyt mennä toisin, niin silloin teillä on se mahdollisuus kyllä se tehdä. Oliko siellä muuten Sari siellä niissä valmissa, vielä niissä siellä kysymyslistassa, ennakkokysymyslistassa jotain, jota on jäänyt vastaamatta, oletko sä sitä pitänyt lukua? Niin, aika hyvin on tässä niitä käsitelty asioita, mutta tuolla siis Antti vielä varmistelee, että pitää... Joo. Eli pari kysymystä vielä tuolta chatista. Kysytään, että mikä on ollut hakuprosentti yksityishakijoiden ja yrittäjien välillä tukia haettaessa? Meillä ei siis joka haussahan meillä on yrittäjät ei ole ollut edes niin kuin mukana kohderyhmänä, mutta mä voin nyt sanoa, että tässä juuri tässä viimeisimmässä haussa niin niistä 9000 tulleista hakemuksista niin kuin noin 1000 oli toiminimiyrittäjien hakemuksia, eli noin 8000 yksityishenkilöiden. Eli se on tietysti näkynyt myös sitten siinä suhteessa siinä myöntöjen määrässä. Eli kyllä se vaikuttaa se, että miten niitä hakemuksia tulee, niin vaikuttaa sitten siihen, että paljon. Tässä tulevassa haussa oletan, että niitä yrittäjähakemuksia olisi enemmän, mutta se nyt on ehkä vaan mun olettamus. Ja kysytään, että pitääkö työsuunnitelma liittyä syksyyn. Siis, ja hyvä, että tämäkin tuli nyt puheeksi. Kyllä se työsuunnitelma tulee kohdistua sille ajalle, mikä on se apurahan käyttöaika. Eli kyllä sen pitää liittyä syksyyn. Juu, se on selvää, että ei voida kaikkea tietää, mitä tapahtuu ja niin kuin, minkälaiset rajoitukset on päällä. Sitten se kuvailla se siitä lähtökohdasta, tietenkin joillakin varmasti on niin kuin ainakin alustavia asioita sinne suunniteltu, ja jos toivotaan, että toteutuu jos rajoitukset on epäilys, että rajoitukset on sen kaltaisia, että asiat eivät toteutua, niin sitten niitä muita niin kuin valmistautumiseen ja niin kuin siihen oman ammattitaidon ylläpitämiseen liittyviä asioita, jos on sitten epäily siitä, että keikat ei pysty toteutumaan. Kiitoksia, joku kiittelee, kiitoksia vaan itsellenne ja kyllä olemme tuskallisen tietoisia siitä, minkälaista tilanteessa olette nyt jo toista vuotta
olleet ja yhtä lailla kaikki toivotaan, että niihin töihin päästäisiin kiinni sitten, mitä ne kullakin sitten on, ne työt. No, jossakin normaalista, toivottavasti uudessa normaalissa, joka tältä osin tosin ei poikkea vanhasta normaalista. Ja Sari vielä laittoi, että tämä tallenne tulee sinne jonnekin Muusikkojen liiton kautta sitten katsottavaksi tai kuunneltavaksi. Ja ja huomattiin meillä musiikin tekijöiden kirjoittamaa ohjeistusta, se meillä huomattiin, oli avattu niitä asioita meidän hakuilmoituksista. Ja kiitos Muusikkojen liitolle, että tämän järjestitte. Ja tämä tavoitti nyt, meillä oli viime viikolla tapahtumat, teollisuus järjesti yhden, niin sinne ei ihan näin, tai aika paljonkin vähemmän väkeä tuli, erinomaista, että tähän löytyi nyt sitten näin paljon väkeä paikalle, niin toivottavasti saitte apua sitten, kun niitä hakemuksia olette tekemässä. Ja seuratkaa meidän viestintäkanavia ja tosiaan niitä erilaisia väyliä nyt sitten vielä mahdollisesti sitten selvittää epäselviä asioita. Voitaisiin varmaan kohta ruveta lopettelemaan, jos työsuunnitelma tuntuu hankalalta. Joo. Katsotaan, jos me vielä osattaisiin sitä avata. Yritetään, jos vielä ehditään, että saataisiko me siitä jotakin. En uskalla luvata, kun tässä juhannuskin on välissä, mutta otan tämän nyt muistiin meille. Onko Esa sulla jotain vielä mielessä? No eipä muuta kuin omasta puolestani myöskin kiitän Muusikkojen liittoa tästä tilaisuuden järjestämisestä ja totean vaan Taiken puolesta sen, että teemme kaikkemme parhaamme teemme täällä että voimme jakaa tätä tukea ja niin kuin Hanna tuossa totesi, niin tämä on ollut meillekin iso ponnistus, mutta myöskin iso oppimisen paikka siinä, että miten tämän tyyppisiä hakuja ylipäänsä voidaan roudata läpi. Että me ollaan niin kuin sanottu, niin tämä on 5. haku ja siinä mielessä täytyy toivoa, että myöskin viimeinen, että tämä tilanne tosiaankin alkaisi tasaantumaan, mutta totta kai jos sitten siltä näyttää, että lisää tukea tarvitaan ja eduskunta sen suo, niin varmasti myöskin jatkossa tätä teemme. Nämä hakemusmäärät ovat olleet meille valtavia ja itse asiassa ollaan kuitenkin sillä vakioporukalla, sanotaanko ehkä noin 2 tätä, että melkoinen ponnistus ollut, mutta toivottavasti me voimme nyt sitten tällä työllämme auttaa kenttää ja edesauttaa sitä, että päästään palaamaan siihen normaaliin tilanteeseen taiteen ja kulttuurin kentällä. Et omasta puolesta ja Taiken puolesta toivotan kaikesta huolimatta hyvää kesää ja hyvää juhannusta kaikille. Kiitos. Kiitos Hanna ja Esa. Sanotteko vielä, oliko se asiakaspalvelun osoite ja se numero, jos jollakin tulee vielä kysymyksiä tässä hakuajan aikana? Se tosiaan sieltä meidän etusivulta pomppaa kyllä heti esiin, mutta siis asiakaspalvelu @taike.fi on sähköposti. Mä tuosta saanko mä kopsattua ne tuosta. Sitten chatti sieltä aukeaa sieltä, kun menee sinne sivuille, niin meidän sitten asiakaspalveluaikana tuossa nyt on noi puhelinnumero ja sitten tosiaan silloin, kun asiakaspalvelu on kiinni, niin katsokaa, jos se meidän asiointibotti Taika pystyisi sitten vastaamaan kysymyksiin sinä aikana, niin ei, että jäisi jumiin sitten sen hakemuksen tekemisessä. Ja hakemusta muuten siellä sitten tehtäessä, niin sehän sitten se voi jättää kesken ja tallentaa ja muuta, että siitä ei tarvitse huolia, että kun te sitä siellä asioinnissa teette, niin sinne kyllä teidän asiat jää talteen, niin voitte sitten jatkaa seuraavana päivänä tai muuta. Kiitos. Ja kiitos kaikille, jotka ovat olleet täällä mukana ja esittänyt kysymyksiä ja toivotetaan onnea kaikille tuohon hakuun. Ja toivotaan mahdollisimman mitä mä sanoisin, toivomme matkaa kohti normaalia
normaalia kaikki varmasti ja että tässä päästään pois tästä poikkeustilanteesta, mikä on jatkunut aivan liian pitkään. Kiitos Muusikkojen ja kiitos, tosi hyviä kysymyksiä, oli kiva kun olitte aktiivisia. Niin omasta puolesta hyvää juhannusta myös sitten kaikille.